Arvoisa yleisö, hyvät panelistit. Pääkaupunkiseudun metsänomistajat ovat yhdessä Töölön kirjaston kanssa järjestäneet nyt alkavan EU Suomen metsissä -paneelin. Nimeni on Olavi Lyly ja toimin tämän vuoden pääkaupunkiseudun metsänomistajien puheenjohtajana. Miksi paneeli järjestetään täällä Töölössä, juuri täällä Töölössä? Syy on yksinkertainen. Töölössä asuu hehtaarijakoiden enemmän metsänomistajia kuin missään muualla Suomessa. Metsien merkitys ymmärretään täällä laajemmin ja töölöläiset äänestävät muuta ahkerammin. Erityisesti EU-vaaleissa töölöläisten äänestysinto on huomattavasti korkeampi kuin muualla Suomessa. Aktiivisia äänestäjiä ovat myös tätä lähetystä netin kautta seuraavat metsänomistajat kautta maan. Metsät ovat suomalaisille korvaamattoman arvokas kansallisvarallisuus ja me metsänomistajat haluamme, että niiden kaikenpuolinen arvo ja hyöty Suomelle ja EUlle ymmärretään EU:ssa aina entistä paremmin. Olette kaikki lämpimästi tervetulleet tähän tilaisuuteen. Luovutan nyt puheenvuoron tilaisuuden moderaattori Sampo Manniskalle. Oikein paljon kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolestani. Ja otetaan heti alkuun tässä muutamia semmoisia käytännön housekeeping-asioita. Eli meillä on aikaa noin kello 19 saakka. Ja meillä on tavoitteena, että me tavoitetaan ihmisiä siellä verkon ylitsekin, niin ottakaa siellä verkossa kupponen kahvia itsellenne ja varatkaa hyvän hetki metsäasioille. Ja niin kuin Olavi tuossa äsken sanoi, niin on oikeasti merkityksellistä, että me ollaan juuri täällä tänään. Ja koska meillä on asioita varmaan aika paljon ja keskustelua tulee aika paljon, niin mennään muita jupinoita eteenpäin. Mulla olisi kyllä tuolla nippu kysymyksiä, mitä mä haluaisin heittää meidän hienoille ehdokkaille heti. Mutta mennään aiheeseen. Ja mä haluaisin toivottaa tervetulleeksi meille seuraavat ehdokkaat, jotka ovat täällä paikalla. Ensimmäisenä europarlamentaarikko Elsi Katainen. Minkälainen on sinun metsäsuhteesi? Hyvää iltaa vaan kaikille. Otapa tuota mikrosta. Joo. Hyvää iltaa vaan kaikille täällä paikan päällä ja myös siellä netin ääressä. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Suhteeni metsään on erittäin läheinen, pitkäaikainen, koko elämän kestänyt, luonteva. Siihen liittyy paljon tällaista virkistyskäyttöä, mutta myös vahva taloudellinen ajattelu. Ja se on myös ollut niin kauan kuin olen ollut politiikassa mukana, niin myös siinä politiikan pöydillä tavalla tai toisella mukana. Eli erittäin kiinteä, olen metsänomistaja. No niin, hienoa, kiitoksia. Ja toisena meillä on tietokirjailija ja filosofiatohtori Eeriikka Korhola, tervetuloa. Mikä on se tapa, jolla sinä nautit metsästä? No, mä omistan jonkun verran metsää ja metsäkirkkoni, jolla saa jonkun verran ainakin silloin, jos Jumala ahdistaa sisätiloissa, niin se on ihana paikka virkistyä ja rakastua elämään ja kyllä sitä sitten pitää pikkusen hoitaakin. Kiitoksia. Ja seuraavana varakansanedustaja Maija Kuivalainen. Mitä sinä olet saanut metsältäsi? Olen saanut metsältä paljon 20 ikävuoteen mennessä, erityisesti nuorena hevosten parissa aikaa paljon viettäneenä ja hevosten kanssa metsässä liikkuneena, niin olleet ihan parhaimpia muistoja erityisesti lapsuudesta. Ja en ole vielä metsänomistaja, mutta toivottavasti pian. Paljon on tällaisia niin kuin metsäpalstoja ja niin kuin osa metsäomistajuuden kautta kyllä niin kuin lainausmerkeissä metsäomistaja, mutta ihan täysin omaa metsää minulla ei vielä ole, mutta sitä kohti myöskin kuljen. Ja niin kuin mainittu virkistyskäyttö on ollut mullekin tärkeää ja ylipäätään luonnossa metsässä eri tavoin liikkuminen myöskin urheilupuolella on ollut mulle hyvin merkittävä. Ja tämmöinen niin kuin luonnon arvo ja se ylipäätään niin kuin korkeampi merkitys ja tunne, mikä metsästä tulee, niin koen semmoista vahvaa luontoyhteyttä ja korkeampaa merkitystä. Kiitos. Ja seuraavana europarlamentaarikko Ville Niinistö. Mistä tulokulmasta sinä katsot ja arvioit metsää? No, mulle metsäsuhde on ennen kaikkea luontosuhde ja vähän tämmöinen mystinenkin luontosuhde, koska luontohan on ollut mun elämässä tosi tärkeä. Mun äitini suku on käytännössä kaikki luonnonsuojelijoita ja ollaan lapsesta saakka niin perheen kanssa liikuttu erityisesti Turun saaristoluonnossa, eli saariston niin kuin hyvin herkät, sirpaleiset luontotyypit on mulle läheisiä ja siellä on lehtoja ja siellä on kaikenlaista kippuraista mäntyä ja näin. Ja sitten sen lisäksi niin mun isäni suvun mökki taas oli Salon
Muurlassa ja siellä lähistöllä sitten pääsin ministerinä perustamaan Teijon kansallispuistoa, joka on hyvin sen tyyppistä metsää, missä lapsena paljon liikuin. Nykyään mulla on omalla mökkitontilla, hehtaarimökkitontti, niin vanhaa metsää Palokärki pesii siellä ja joitain puita olen sukulaismetsurin kanssa joutunut kaatamaan, mutta mun periaate on se, että mä jätän puuta myös lahopuuta maahan ja en poista tontiltani yhtään puuta, eli ne puut mitä kaadetaan käyttää itse sitten takassa ja mökillä, että puukauppoihin en ole lähtenyt. Selvä, kiitoksia. Ja seuraavana europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen, mikä sinulle on tärkeintä metsässä? Ekosysteemi. Metsä on kokonaisuus, jossa on luonnon monimuotoisuus, sitten metsien monifunktiot. Nehän, niin kuin olen kuultu tästä edeltä, ne on virkistymisen kohteita, ne on myös matkailun kohteita, ne on myös luontaiselinkeinon kohteita. Ne on myöskin aikamoinen kriisivaranto, jos me ajatellaan vaikkapa sitten sienestystä, monia muita tällaisia ruokatarpeita, mitä saadaan. Ne on merkittävä innovaatioiden lähde. Kaikkihan teitsistä tietää, missä apillan kuusenpihka voiteen ja siellä on paljon muita tämmöisiä isoja lääketieteen innovaatiomahdollisuuksia. Ja monessa muussakin paikassa, mutta Suomessa varsinkin, se on se luonnon monimuotoisuuden lähde. 75% luonnon monimuotoisuudesta on meillä metsissä. Ja siksi ne on niin tärkeitä. Ja metsät on maailman keuhkot. Myöskin Suomen metsät ovat Suomen keuhkot, eli se on ilmastonmuutoksen kannalta se tärkein tsemppari, mikä meillä on täällä. Ja sitten on tietysti metsätalous. Metsää käytetään moneen rakentamiseen ja jalostukseen ja öljyn korvaamiseen ja biofoniaan ja näin edelleen. Eli metsästä on niin kovin moneksi, niin sen takia metsä ei ole pelkästään yksi puu, eikä se ole sellu, mutta ei se ole myöskään pelkkä luontokohde. No niin, kiitoksia. Ja viimeisenä vaan ei vähimpänä kansanedustaja Piritta Rantanen, miten sinä koet metsän? No, tässä on tietysti tullut jo tosi hyviä vastauksia ja kyllä mä koen sen kanssa niin kuin sellaisena kokonaisuutena, että se niin kuin kuuluu todella moneen asiaan. Itselleni se tuo paljon niin kuin rauhaa, että kun metsässä saa kävellä ja olla ja sitten se totta kai liittyy kaikkeen tähän marjojen ja sienten keräämiseen siihen, mutta kyllä se myös liittyy sitten metsätalouteen. Mä olen itse asunut siinä paperitehtaan juurella Kaikolan niin kuin koko lapsuuteni ja meillä niin kuin paarini on ollut paperiliitossa sitten sihteerinä, niin se liittyy siihen kokonaisuuteen, että kyllä mä näen niin kuin hyvin vahvasti sen, että se on niin virkistystä, niin sitä monimuotoisuutta, niin sitä niin kuin luonnon ja ilmaston niin kuin torjuntaa ja kyllä se on myös sitä teollisuutta. Kiitoksia. Annetaan oikein raikuvat tervetuloa aplodit. Ja meillä on ajatuksena sellainen, että me annetaan teille kullekin noin 3 minuutin aikaikkuna kehoa itsenne, kehoa politiikkanne ja kertoa, että mikä teille on nyt oleellista. Me ollaan EU-vaalien äärellä, usein unohdetaan se merkittävä merkitys, mikä niillä vaaleilla on. Siellä päätetään paljon sellaisista asioista, jotka ovat meille erityisen tärkeitä hyvin monella tavalla. Ja mä en lähde kysymään yhtään enempää tässä vaiheessa. Pistetään paletti liikkeelle ja aloitetaanko me ihan sitten saman tien siitä, että sä voit aloittaa sitä ensimmäisenä. Ole hyvä. 3 minuuttia, about. Kiitoksia. Mä olen nyt saanut yli 6 vuotta tehdä tätä työtä, parlamentaarikon työtä, ja sitä ennen olin lähes 3 kautta kansanedustajana. Ja täytyy sanoa, että vaikkakin matkustelu on aika raskasta, niin ilman muuta haluaisin jatkaa työtä juuri sen takia, että siellä pystyy oikeasti vaikuttamaan ihan konkreettisiin asioihin. Tämä on yleensä uutinen ihmisille, mutta työskentelytapa siellä on sellainen erilainen kuin esimerkiksi eduskunnassa niin, että MEPPI pystyy päästessään neuvotteluasemiin, raportointiasemiin niin vaikuttamaan sellaisiin hyvin yksityiskohtaisiin asioihin. Ja mä olen ilokseni huomannut, että suomalaiset ovat myös tämän asian niin kuin tähän todellisuuteen heränneet ehkä juuri tällä kaudella ja ovat toivottavasti
riemurinnoin menossa sankoin joukoin nyt sitten äänestämään toisin kuin aiemmin. Tietysti tämä turvallisuustilanne on yksi tekijä siinä, mutta myöskin tämä vihreän siirtymän kausi on herättänyt monet, ja ehkäpä juuri metsäasioiden suhteen siihen totuuteen, että siellä tehdään, vaikkakaan metsäpolitiikka ei kuulu edes EUn piiriin, niin siitä huolimatta ympäristö, energia, ilmastopolitiikan kautta EU on vaikuttava tekijä myöskin Pohjolan metsissä. Me kaikki jaamme yhdessä ne tavoitteet, mitä esimerkiksi ilmasto-, ympäristö-, hiilineutraalisuustavoitteita on, mutta niistä keinoistahan ollaan taisteltu tämä kausi. Ja mä olen saanut tehdä töitä nyt maatalouden ja maaseudun kehittämisen valiokunnassa, jossa on paljon nimenomaan metsäasioita, ja esimerkiksi tässä kuuluisessa ennallistamisasetuksessa olin valiokuntavaiheessa ainoa pohjoismaalainen neuvottelija. Ja hyvässä yhteistyössä saimme minun mielestä parlamentista oikein hyvän paperin ulos, joka nyt kuitenkin sitten neuvosto ei sitä hyväksynyt. Ja itse asiassa olen iloinen siitä, että se jäi vielä pöydälle, koska toivon kohtuullistamista niihin kustannuskysymyksiin muun muassa. Mä etsin kompromissien ja yhteistyön ja isojen verkostojen kautta sellaista lopputulemaa, että näissä ympäristöasioissa, paitsi ilmasto-ympäristöasiat, myös ne taloudelliset näkökulmat ja myöskin se sosiaalinen puoli tulee huomioiduksi. Ja sitä olen kaivannut enemmän komission esityksiin ja olen omalla työlläni kyllä saanut edistettyä niitä asioita, että tämmöinen kokonaisvaltainen kestävyys on se, joka on sitten myös kestävyyttä, johon eri toimijat pystyvät paremmin sitoutumaan. Ja sitä työtä tahtoisin jatkaa. Oikein hyvä, kiitoksia. Ja Eeritta, ole hyvä. Niin, mä ymmärsin tämän toimeksiannon sille, että mä puhun vähän tästä metsäasiasta. Takanahan on poikkeuksellisen rankka 5-vuotiskausi metsäalan kannalta. Se on ollut todellinen EU-lainsäädännön tsunami, josta on puhuttu paljon, eikä nyt ei tarvitse sen yksityiskohtiin mennä, mutta todeta, että tämä on ollut poikkeuksellista. Moni on kysynyt, mistä tämä tsunami oikein tuli, kun se ei millään tavoin vastaa ainakaan edellisten eurovaalien tulosta. Ja tämä kysymys on tärkeä, kun nyt on julkisuudessa puhuttu paljon siitä, että nykyinenkin komissio on palannut järkevämmälle linjalle, ja tätä järkevämpää linjaa on luvannut jatkaa ainakin EPP:n kärkiehdokas, jos tulee valituksi komission johtoon. Mutta tuleeko valituksi? Viime kerralla jäsenmaat sivuttivat aika tylysti vaalituloksen ja seuranneiden lehmänkauppojen tuloksena vihreille ja sosiaalidemokraateille annettiin lisää lupauksia, jotka ei mitenkään perustunut vaalitulokseen. Tietynlaisen viherkomission sitten loi jäsenmaat ja von der Leyen, joka haki hyväksyntää vihreiltä tullakseen valituksi. Nyt on siis tärkeää pitää mielestäni huolta, että mitään tällaista ei pääse vaalien jälkeen tapahtumaan, vaan vaalitulos sitten näkyy siinä politiikassa. Tsunami on tullut ja iso osa seuraavasta 5-vuotiskaudesta menee sen sulatteluun. Suomi on onnistunut lieventämään monia komission metsäehdotuksia, mutta paljon on vielä tehtävää. Esimerkiksi metsäkatoasetus tuottaisi metsäalalle, jopa yksittäisille metsänomistajille aivan valtaisen byrokratian, ja se pitää pystyä estämään. Tämä metsäkatoasetus on kyllä selvästi vaikeuksissa komissionkin päässä, se ei ole pystynyt antamaan asetuksesta niin sanottua soveltamisohjetta, vaikka asetusta pitäisi alkaa soveltaa jo loppuvuodesta. Ehkä hämmentävintä tämän asetuksen suhteen on ollut se, että julkisuutta on kiinnostanut se lähinnä vain siksi, että se saattaa estää maatalousrakennusten rakentamisen, jos niiden alta joudutaan kaatamaan puuta. Mutta asetuksen vaikutukset metsäalalle ei tunnu ollenkaan kiinnostavan ketään, kun kyseessä ei kuitenkaan ole mikään navettakatoasetus, vaan metsäkatoasetus. Ja mitä siis jatkossa? Kunhan tuon tsunamin vaikutukset on raivattu, niin moni varmaan ajattelee, että parasta olisi, jos jättäisivät meidät rauhaan siellä komissiossa. Jos tämä tarkoittaa sitä, että metsäbiotalouden mahdollisuudet ihmiskunnan ongelmien ratkaisussa tunnustetaan ja yksinkertaisesti varmistetaan, että metsäsektori pääsee toimimaan markkinatalouden ehdoilla ilman alan tukahduttamiseen tähtävää sääntelyä ja keinotekoisia kaupan esteitä, niin se voisi olla kyllä hyvä asia. Kiitos. Ja seuraavana, ole hyvä Maija, metsästä.
Kyllä, mä voisin vähän estäytyä lisää. Ensinnäkin kiitos kaikille, että olette tulleet paikalle tänään tänne paikan päälle sekä linjoille. On monille sen verran tutun tai uudempi kasvo nimenomaan, niin voisin vähän kertoa omaa taustaani tähän ensiksi. Eli on Kuivalaisen Maija ja on 25-vuotias varakansanedustaja, Joensuun kaupunginvaltuutettu, myöskin nyt ensimmäistä kertaa eurovaaleissa ehdolla ja tuun tuolta Joensuusta, Itä-Suomesta, Pohjois-Karjalasta. Ja mä opiskelen myöskin Itä-Suomen yliopistolla nyt 5 vuotta ympäristöpolitiikkaa ja ympäristöoikeutta. Ja mun opintojen kautta etenkin nämä metsäasiat on tulleet hyvin läheisiksi ja etenkin tämä tieteen näkökulma ja nämä tieteen suositukset ja erilaiset toimet, mitä me tarvittaisiin siihen, että me voidaan nimenomaan yhteensovittaa näitä meidän toimia niin ilmastonmuutoksen kuin luontokadon torjumiseksi, mutta myöskin metsänomistajien ja tämän kestävän metsätalouden jatkamiseksi. Itse haluan nimenomaan korostaa tätä, että tämä on myöskin meillä Vasemmistoliiton linja, että me ajetaan sellaista politiikkaa, mikä on myöskin reilua yksittäisille metsänomistajille ja on myöskin reilua vaikka tulevien sukupolvien ja tämän ylisukupolvisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta, jotta meillä on edelleen elinkelpoinen tulevaisuus niin täällä Suomessa koko maapallolla jatkossakin. Ja kun puhutaan metsistä ja metsänomistajista, minulla on ilo nähdä, että täällä paikan päällä on monia metsänomistajia ja mä opin täältä PKMOn tervehdyksen kautta, että moni teistä omistaa metsää nimenomaan niin kuin pääkaupunkiseudun ulkopuolella. Ja niin tekee myöskin monet nuoret metsäomistajat. Ja mä näen etenkin nuorena edustajana paikan päällä, että on mun tehtävä myöskin nostaa nuorten metsäomistajien näkökulmaa esiin. Ja tällä hetkellä meidän Suomessa on noin reilusti jo yli 18 000 metsänomistajaa. Ja niin kuin näiden ikinuortenkin paikan päällä, niin heidänkin ne metsätilat sijaitsee usein pitkän matkan päässä omalta kotipaikkakunnalta. Ja nuoria metsänomistajia on myöskin paljon tutkittu tämmöisellä All Youth-tutkimushankkeen kautta, missä mun oma kotiyliopisto oli mukana. Ja näiden tutkimustulosten mukaan vuonna 2019 kävi ilmi, että moni noin 16-30-vuotiaista metsäomistajasta on huolissaan ilmastonmuutoksesta. Mutta esim. Tämä ilmastonmuutoksen hillintä ja hiilinielut, niin niitä ei koeta niin tärkeäksi siinä omassa metsäomistajuudessa. Ja näistä niin kuin heijastuu paljon ilmi se, miten nuoret metsänomistajat kaipaisivat nimenomaan lisää tietoa siihen heidän päätöksentekoon liittyen, kun he hoitaa omia metsiään. Et me tarvitaan nimenomaan tätä tieteellisen tiedon ja niin kuin konsensuksen ja sen niin kuin jaetun näkemyksen esille tuontia nuorille, että he pystyvät myöskin näkemään niitä vaihtoehtoisia metsänhoitomenetelmiä omille metsilleen. Ja pystyvät myöskin valitsemaan hyviä tekoja ilmastonmuutoksen ja luontokadon hillintään. Ja toinen asia, mistä ehkä jatkan tämän mun esittelypuheenvuoron jälkeen vielä, kun meillä esitetään kysymyksiä, niin on etenkin tämä niin kuin metsänomistajien ja sitten tällaisten metsärahastojen osuus. Miten eriarvoisessa asemassa yksittäiset suomalaiset metsäomistajat nykyään on, kun nämä monikansalliset rahastoyhtiöt pystyvät niin kuin vääristämään sitä kilpailua ja tekemään hyvin isoja tarjouksia vielä pienemmistäkin metsäaloista nykyään. Niin tämä on sellainen tärkeä metsäomistajan reiluuskysymys, mihin toivon, että ehditään palata vielä tarkemmin. Mutta tässä ehkä lyhyesti mun asioista. Kiitos teille. Kiitos. Ja Ville, mitä metsäasioista sinä haluat tuoda esiin tässä kampanjassa? Joo, no jos ennen kaikkea puhutaan metsäomistajien näkökulmasta, niin kyllä mä pitäisin tärkeänä, kun mä oon puhunut paljon eri puolilla Suomen metsäomistajien kanssa, niin valtaosa metsänomistajista näkee metsällään paljon muutakin arvoa kuin vaan sen puutuotannollisen arvon. Se on osa sitä, mutta että halutaan puutuotantoa niin, että samalla vaalitaan luontoarvoja ja samalla voitaisiin miettiä, että miten se metsä voi mahdollisimman hyvin ja että saataisiin tukea erilaisille vaihtoehtoisille ansaintamuodoille myös suojeluun. Moni metsäomistaja haluaa ohjata maitaan, ja minusta on tosi valitettavaa, että esimerkiksi hallituksen leikkaukset on johtanut siihen, että Metsäkeskus luopuu ympäristöneuvonnasta ja kartoituksista, eli tämän tyyppisiä niin kuin metsänomistajien vaihtoehtojen kaventumista tapahtuu. Ja mä olen hiukan huolissani ja harmissani, kun mä olen ollut tekemässä EU:ssa sitä sääntelyä, mitä siellä tehdään, niin eihän EU tee metsätalouspolitiikkaa eikä sen pidäkään tehdä, se ei kuulu EUlle. Eli puuntuotanto ei ole EUn niin kuin toimivallassa. Mutta EUlle kuuluu siis maailmanlaajuiset luontotavoitteet, ilmastotavoitteet ja sitten Euroopan sisällä on järkevää lyödä sisämarkkinoilla yhteiset pelisäännöt yhdessä, ne reunaehdot, millä toimitaan, koska se on myös metsänomistajien ja alan yritysten etu, että meillä on yksi sisämarkkina, yhdet pelisäännöt ja ne, jotka kehittää luontoystävällisimpiä menetelmiä, voi viedä myös toiseen maahan, että joka maassa ei ole eri säännöt.
niin tämähän on niin kuin myös edelläkävijäyritysten etu, jotka yrittää miettiä semmoista kestävää metsänhoitoa. Ja mä olen hiukan huolissani, että jos mietitään, että missä metsänomistajien oikeuksia Suomessa on rajattu historiallisesti, niin se on se, että ihan viime vuosikymmeniä asti niin ainoa neuvo, mitä on saatu, että avohakkuu. Ja kun kysytään suomalaisilta, niin jopa enemmistö metsäomistajista ei halua vain avohakata metsää, vaan tukea jatkuvaan kasvatukseen, niin kuin tunnistaa se, että mikä juuri tässä metsäympäristössä voisi olla oikea tapa kasvattaa metsää. Se, että vieraslajeja voidaan torjuta, niin kuin kirjapainajia, niin tarvitaan monipuulaisia, monen sukupolven metsiä. Ja sitten se, että saadaan kasvatettua sellaista metsää, josta tulee laadukkaampaa puuta, eli tukkipuuta enemmän, jolloin jalostusarvo voisi nousta. Ja EU-sääntelyllä pyritään luomaan reunaehtoja siihen, että puu olisi mahdollisimman korkean jalostusarvon biotalouden käytössä, eli esimerkiksi puuta ei ohjata energiapuuksi, jos on ikimetsää Lapista. Näin on käynyt meillä esimerkiksi Lapissa, että meillä on mennyt ainakin Sodankylässä ja Inarissa on mennyt ikimetsän 300 vuotta vanhaa puuta energiapuupolttoon. Sehän on taloudellista typeryyttä, mutta se on myös ympäristön kannalta hyvin haitallista. Ja mä näen, että avainkysymys on se, että metsänomistajille annetaan tukea ja myös taloudellisia mahdollisuuksia näistä luontoarvojen, ilmastoarvojen edistämisestä niin, että siitäkin voi saada rahaa, niin se on se tie eteenpäin. Kiitos Ville. Ja ole hyvä. Kiitoksia. Liike- ja kansantaloustieteistä tuolta Helsingin kauppiksesta aikanaan valmistunut ja sen jälkeen parikymmentä vuotta kansanedustajana ja ympäristöministerinä. Ja silloin Rio-sopimusta olin neuvottelemassa ja osana sen maa- ja metsätalousministeri ja ministeri, joka oli oikeinkin hyvässä sopimuksessa kansainvälistä metsäsopimusta. No ei saatu silloin aikaiseksi ja veivattiin sitä 3-4 vuotta siinä sitten eteenpäin. Ja sitten se kaatui globaalilla tasolla ennen kaikkea Indonesian vastustukseen ja Brasilian vastustukseen. Sen jälkeen sen peruja on hyvin paljon tämä eurooppalainen metsäpolitiikka, jota silloin myöskin sitä Euroopan maa- ja metsätaloussektori ja metsänomistajat, metsäministerit jo eteenpäin. No 16 vuotta ekologista, inhimillistä ja vaurasta Eurooppaa on yritetty tuolla Euroopan parlamentissa rakentaa ja yritetään nyt jatkaakin sitten sitä työtä, koska menemättä nyt enemmän yksityiskohtiin, niin kyllähän tuo luontokato ja ilmastonmuutos on meidän isoimmat eksistentiaaliset uhat, mutta puhutaan niistä ehkä sitten joskus jotain muuta. Metsistä tiedän aika paljonkin, olin mukana perustamassa ja tiivis yhteistyössä muun muassa Joensuussa eurooppalaisen metsäinstituutin kanssa. Ja olenko nähnyt mettää, en kehtaa sanoa paljonko miehellä on omaa mettää ja siellä on nähty kuulkaa niin avohakkuuta ja aurausta ja suojelualuetta ja kelopystyä ja kaikkea muuta, että aika tämä metsätalouspuolikin on ihan käytännönkin tasolla hyvinkin tuttua. Ja mua surettaa ehkä eniten, mutta siitä keskustellaan enemmän, että metsänomistajat on kyllä ihan ymmärtäviä, fiksuja ihmisiä. Ja monet suojeleekin metsiä, kun siihen saisi vaan suojelupäätöksiä ja rahaa. Ja meillähän on esimerkiksi luonnonperintösäätiöt, joka ostaa näitä kohteita. Ja valtaosa hoitaa mettänsä ihan hyvin. Mutta meillä on tehty etujärjestöjä ja joidenkin poliitikkojen toimesta tästä metsäpolitiikasta tämmöinen halpa populistinen myntti, joka ei todellakaan palvele ei luonnon eikä metsänomistajia ja vielä vähemmän meidän metsäteollisuuden etua. Kiitos. Joo, ihana kun Sirpa oli niin, että on mettä, meillä puhutaan mehtästä ja meillä mennään mehtä. Eli on jämsäläinen kansanedustaja ja 5 vuotta maa- ja metsätalousvaliokunnan jäsenenä ja meillä Keski-Suomessa puhutaan todella paljon metsäteollisuudesta ja biotaloudesta ja koemme niin, että olemme hyvin vahva osaaja ja vahva maakunta metsiin liittyvissä asioissa ja toivottavasti myös on vahva tulevaisuus niin kuin metsien saralla. Olen itse myös metsänomistaja ja jotenkin ajattelen niin, että tämä metsiin liittyvä keskustelu on polarisoitunut aika lailla, että on niin kuin se semmoinen, että jotenkin itse haluaisin tuoda tähän sitä niin kuin sellaista näkökulmaa, että meillä on ainakin täällä Suomessa ja niin mä uskon, että myös siellä EU-tasolla, niin
kaikki mahdollisuudet niin kuin saada sinne metsäteollisuudelle riittävästi raaka-ainetta, samaan aikaan huolehtia siitä monimuotoisuudesta, niin kuin luonnonsuojelusta ja virkistyskäytöstä, just siitä, että meillä on varmasti kansallispuistoihin riittävästi niin kuin sitä, mutta että jotenkin se semmoinen, niin kuin, että tätä tahallisestikin halutaan niin kuin polarisoida, ja se on musta vahinko nimenomaan kaikkien myös metsänomistajien niin kuin näkökulmasta, ja jotenkin se semmoinen, että mä lähden, niin kuin olen tänään aamulla käynyt presidentti Stubbia tapaamassa, ja hänellä oli aina nämä 3 pointtia, niin vähän samaan tapaan, että 3 pointtia siihen, että me puhutaan paljon siitä, että metsät pitää kansallisessa päätöksenteossa, ja nyt tämän kuluneen kauden aikana ollaan kyllä huomattu, että aika monesta eri kautta siihen metsään niin kuin päätöksentekoon halutaan täällä Suomessakin vaikuttaa, ja kyllä se on niin, että meidän pitää pystyä ne paikalliset, niin kuin täällä Suomessa olevat olosuhteet huomioimaan. Suomikin on jo pitkä maa, ja meillä on täällä jo erilaisia niin kuin tarpeita, että tulen itse sieltä Keski-Suomesta, jossa vaikka Jyväskylän kaupunki on tehnyt sellaisen päätöksen, että kirjanpainaja saa vapaasti siellä kaupungin metsissä olla ja elää. Niin nämä on niin siis sellaisia aika isoja poliittisia linjauksiakin siitä, että no kyllä mä ainakin naapurimetsänomistajana haluaisin sitten edes tiedon siitä, että siinä naapurissa nyt tämmöinen kirjanpainaja saa sitten olla ja elää. Niin nämä on niin siis sellaisia, että huomioidaan ne paikalliset niin kuin asiat ja täällä koko Suomessakin. No sitten liittyy ihan siis niin kuin vaikka puurakentamiseen ja moneen semmoiseen, mikä meillä olisi täällä osaamista. Mutta se toinen pointti on sitten se, että metsäpolitiikka pitää olla ennakoitavaa ja pitkäjänteistä. Ne päätökset tehdään todella pitkällä aikavälillä, ja poukkoilevuus siinä asiassa on niin kuin erittäin vahingollista monelle. Ja viimeisenä nostan EUn kilpailukyvyn niin kuin kokonaisuutenaan, että jos me ei huolehdita siitä, että EU on vahva toimija, globaalit markkinat on joka tapauksessa metsäteollisuudessa ja metsätaloudessa ja kaikkiin metsiin liittyvissä asioissa, niin me ollaan tosi hankalassa tilanteessa, ja se EUn vahvuus pitää huolehtia, ja sen takia kannustankin, että kaikki käy äänestämässä EU-vaaleissa, niin kuin täällä Töölössä oli hienosti tämä asia hoidettu, mutta kaikkialla muuallakin, että on aidosti tärkeistä asioista kyse ja käytetään järkeä ja äänestetään. Kiitos. Ja niin kuin nähdään, niin meillä on hyvä otanta puoluekannoista täällä paikalla. Kutsut on lähtenyt laajemmalle, mutta te pääsitte onneksi paikalle. Ja nythän me ollaan törmätty jo tässä teidän puheenvuorossa siihen asiaan, että okei, täällä on ekologisia asioita, täällä on taloudellisia asioita, täällä on kaikkia näitä yhdessä. Ihan hiljattain tuli tutkimus Itä-Suomen yliopistosta, jossa todettiin, että puiden kuoleminen on lisääntynyt noin 10-kertaisesti. Ja samanlaista viestiä me saadaan Ruotsista, ja meillä on oikeasti käsissä ongelma. Ja nyt on oikeasti kysymys siitä, että miten nämä eri elementit yhdistetään sitten toisiinsa, ja mitkä on ne resurssit ja työkalut, mitä EU:ssa voidaan käyttää, ja näin edelleen. Mutta tässä oli Eijaritalo oli pikkasen käsi pystyssä tuossa äsken, että haluatko kommentoida jotain? No joo, mä olen ihan samaa mieltä, että sellainen turha vastakkainasettelu on vahingollista, ja sitten minulle tuli mieleen se, että se on myös vahingollista tällaisessa avohakkuu ja jatkuvan kasvatuksen välillä, koska mä olen ymmärtänyt, että nykyinen tutkijoiden näkemys jatkuvan kasvatuksen ja tämän avohakkuun metsätalouden vertailusta on, että mitään yleistä vastausta paremmuuteen ei todella voi antaa, oli sitten kysymys luonnon monimuotoisuudesta tai kannattavuudesta tai jostain muusta, että asiaa voidaan tarkastella vain metsikkökohtaisesti, ja silloin tulokseen vaikuttaa metsikön olosuhteet ja puusto- ja metsänomistajan tarpeet. Että myös avohakkuun kohdalla voidaan säästää nämä järeät puut, jotka sitten toimii monimuotoisuutta edistäen. Juuri näin. Annatko vielä viereen? Elsillä oli käsi pystyssä tuossa vähän, niin pikainen kommentti siinä ennen kuin mennään Green Deal-asioihin. Ole hyvä. Okei, joo, tämä vanhat metsät, siis kuolleisuuden puut on enemmän kuolleita puita. Joo, niin, olisi hauska tietää taustoja, että johtuu se nimenomaan, että vanhoja metsiä on suojeltu ja sitä kautta luonnollinen puiden elinkaari on mennyt niin kuin päätökseensä, vai onko nimenomaan kirjanpainajat sitten yltäneet jo sinnekin. Ihan varmasti näitä ulkoisia uhkia on myöskin metsillä, ja minun käsittääkseni juuri oikeanlaiset hyvät metsänhoitotavat ovat yksi keino myöskin sitten kohdata näitä ulkoisia uhkia. Mä en myöskään niin kuin näe, että metsien toimiminen hiilinieluina ja hiilivarastoina
on jotenkin vahvasti ristiriidassa sen kanssa, että myös tämä taloudellinen näkökulma on niin kuin tärkeä. Ja mä olen ylpeä suomalaisista metsänomistajista. Meillähän on tällä hetkellä esimerkiksi metsässä puuta 2-kertainen määrä kuin mitä on ollut vaikkapa muutama 10 vuosi sitten, että jotain on tehty oikein. Ilman muuta on selvää se, että luonnon monimuotoisuudesta täytyy pitää huolta, siitä aluskasvillisuudesta, eläimistöstä, linnuista ja kaikkea, mitä luontevasti kuuluu siihen kokonaisuuteen nimeltä metsä. Mutta ihan äärilaitoihin menemistä en tässäkään asiassa sillä tavalla niin kuin kannata, että pitäisi niin kuin ajatella asiat vastakkaisina, vaan toisiaan tukevina. Ja aika auvoista kuvaa tuolla joissakin puheenvuorossa annettiin siitä, että miten niin kuin EU:ssa tämä metsäpolitiikka voi olla hyvinkin niin kuin sujuvaa. Kyllä mä ainakin itse olen niissä omissa lainsäädäntötehtävissä joutunut koko ajan niin kuin selvittämään ja selittämään ja toistamaan sitä, että Suomessa on todellakin 75% maalasta on metsää ja meillä suurin osa metsistä kuuluu yksityisille metsänomistajille ja se asettaa tämän lainsäädäntötyön niin kuin ihan erilaiseen niin kuin kehikkoon. Että meillä ei niin kuin valtion metsiä ole niin paljon ja se on aivan käsittämätön asia suurimmalle osalle meidän kollegoista. Ja mä kyllä olen sitä mieltä, että suomalaisten tehtävänä on myöskin viedä tätä hyvää metsäosaamista ja tietoutta. Ja muistaa myöskin se, että kyllä suomalaiset metsänomistajat vastuullisina ovat esimerkiksi käyttäneet Helmi- ja Metso-ohjelmia jopa niin paljon, että rahat ovat niissä loppuneet kesken. Ja mä olen iloinen tästä, että minusta tässä paneelissa olisi aivan hirvittävän hyvä mahdollisuus lopettaa tämä vastakkainasettelu ja lähteä semmoisella myönteisellä otteella nyt eteenpäin keskustelemaan. Joo, Villellä oli siellä lapanen pystyssä ja pikaiset kommentit, kiristetään vähän kommentointitahtia tässä. Joo, jos vähän nopeammin, niin siis mä ymmärsin, että Itä-Suomen yliopiston tutkimus selvitti sitä, että nämä voisivat olla siis kuivuudesta ja kuumuusaloista johtuvia, joka kertoo siitä, että ilmastonmuutos vaikuttaa meidän metsäolosuhteisiin jo nyt. Ja tämä on tosi tärkeä asia huomioida, eli tämä vaikuttaa myös metsänomistajan näkökulmasta. Me tarvitaan niin kuin parempaa uuteen tutkimukseen nojaavaa tietoa siitä, että minkälainen metsänhoito soveltuu olosuhteisiin, jossa ilmasto muuttuu ja esimerkiksi kuivuus voi lisääntyä. Ja siinä me tullaan jäkkiin siihen, mäkään en sano, että kaikkialla avohakku on väärin ja avohakkukin on, jos sertifiointi paranee, niin sinne jää enemmän tietysti puuta ja pökkelöitä ja niin kuin lahopuun määrää nostetaan ja kuoleenpuun määrää nostetaan. Nämä on kaikki sellaisia tavoitteita, johon kestävän metsänhoidon suositusten mukaan pitäisi sitoutua joka tapauksessa, mutta siis saattaisi olla yksi ratkaisu, että jos kuivuus yleistyy ilmastonmuutoksen muuta, niin meidän kannattaisi myös ennallistaa ja luopua ojitusten kunnostusojituksista ja antaa se metsämaan olla kosteampaa. Sekin on osa sitä ratkaisua, mutta metsänomistaja tarvitsee tätä tietoa ja sitä niin kuin pitäisi sen sijaan, että on tämmöistä vastakkainasettelua, että mulla on sellainen kokemus, että kun mä oon kiertänyt maakunnissa, niin isännät tulee ensin puimaan nyrkkiä, että Helsingin herrat tulee kertoa, miten asiat on, ja sen jälkeen rouva tulee sanoa, että niin, niistä oli kyllä hyviä pointteja, että voitaisiinko mä jutella vähän sivumalla. Että se semmoinen, että ei olla valmiit kuuntelemaan edes toisia ja sanotaan, että aina on tehty näin ja näin tehdään tästä eteenkin päin, niin se ei ole ehkä fiksua metsän omistamista tässä tilanteessa, jossa tämä niin kuin ilmasto-olosuhteiden muutos ja ylipäätään niin kuin mahdollisuudet hiilinielujen ja luontoarvojen huomioimiseen, niin meillä on siitä paljon uutta tietoa. Mä veikkaan, että useimmat teistä haluaisi saada sen tiedon käyttöön. Just näin, dialogistahan tässä on kysymys, ja se kunnioittava kuuntelu on tärkeää. Ja lyhyt kommentti on hyvä. Joo, tähän puiden kuolleisuuteen, kun metsä on hyvin kompleksinen ekosysteemi, eli monimutkainen, niin meidän on aika hankala sanoa yksittäisen ilmiön perusteella niin kuin pitkillä aikasarjoilla, että mikä oikeasti on siellä taustalla ja mitä toimenpiteitä tarvitaan. Ja me tiedetään jo tässä vaiheessa, että se on niin kuin tämmöinen ongelmavyyhti, jossa toisaalla on monimuotoisuus ja toisaalla on ilmastonmuutos. Ilmastonmuutos lisää kuivuutta, tulvia, metsäpaloja, kosteuttaa uusia tuholaisia ja kaikkea tätä. Ja toisaalta me tarvittaisiin just sitä resilienssiä, sitä monimuotoisuutta siitä selvitäkseen. Mitä se tarkoittaa? Miettikää nyt luonnonniittyä, miten se pärjää.
ääriolosuhteista ja miten pärjää yksilajinen viljapelto. Tämä on vähän isommassa, monimutkaisemmassa yhteydessä. Tämä ihan sama pointti. Ja silloin sen sijaan, että tehdään yksittäinen johtopäätös, mitä me tehdään joku tietyn lajin tai kirjapaineen kanssa, niin tärkeämpi olisi jatkaa tutkimusta, kohta 1, ja toinen, kohta 2, varovaisuusperiaate. Varovaisuusperiaate tarkoittaa sitä, että lisätään, ja sitä sen ennallistamisessa on kyse sitä luonnon monimuotoisuutta. Tärkein keino on, ja se poikii vasta pidemmälle, on se, että me säästetään sellaisia erilaisia kohteita. Tämähän on se kiistavuus vanhojen metsien suojelusta, jota käydään. Mutta toinen on tämä sukkessio, eli luontainen uudistuminen. Ei kaiken tarvitse uusiutua luontaisesti. Kyllä me voidaan tehdä istutusmetsiäkin, mutta meillä pitää olla sellaisia aloja, se kolmannes suurin piirtein, missä se uusiutuminen tapahtuu luontaisesti, koska se lajisto, ihan lähtien mikrobeista, niin se on erilainen. Ja tämä on nyt niitä isoja muutoksia, joita meillä on tulossa tänne metsänhoitoon. Sitä monessakin yliopistossa tutkitaan, Lukella, Sykkeellä tutkitaan, monissa ammattikorkeakouluissa, sieltä Hämeessä, mistä mä tunnen, se on tosi hyvä opetusta osaamista. Metsäboardi on tehnyt ennallistavaa metsänhoidon suunnitelmaa. Et me ollaan ihan hyvällä tiellä. Me itse asiassa, kun siitä ennallistamisasetuksesta kauhisteltiin, niin niitä periaatteita tehdään jo käytännössä. Niin tehdään. Annetaan Spiritellekin sitten. Niin se, tämä oli se ilouutinen, että ei täällä missään mikään mörkö yhtäkkiä tule ja syö Suomen metsiä. Onko se näin? No joo, siis just niin kun palataan tähän, niin meillä on itse asiassa omassa metsässäni juuri esimerkki siitä, että kun harvennushakkuita aikanaan tehtiin, niin todettiin jo, että tyvilahoa oli tullut merkittävästi enemmän kuin sen ikäisessä metsässä vielä olisi kuulunut olla. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että juuri tästä, että vahva epäilys on nimenomaan tämän kuivuuden lisääntymisestä, ja meillä päätehakkuut tehdään tulevana kesänä juuri sen vuoksi, että kohta siellä ei ole mitään mitä hakata. Ja tämä on niin kuin aika mielenkiintoinen keskustelu kokonaisuudessaan, että niin kuin minultakin ensimmäisenä tultiin kysymään, että uskallatko tehdä tämän päätehakkuun, että kun olet poliittinen päätöksentekijä, niin mitä ajattelet, että mitä sulle siitä sanotaan? Niin nämähän on juuri niitä päätöksiä, mitä jokainen metsänomistaja joutuu sit siinä omassa metsässään tekemään. Ja ollaan me erikoisessa ilmapiirissä, jos niin kuin en saa vaikka omassa metsässäni tehdä päätehakkuuta, joka johtuu siitä, että kuivuus on tullut ja kuusittuneet metsät eivät ole olleet se normaali niin kuin meillä, niin tämä on juuri se, mikä takia on erinomaista, että näitä keskustelutilaisuuksia järjestetään. Hyvä niin. Ja täällä oli pieni pikakommentti sulle vielä tässä ennen kuin mennään eteenpäin. Joo, Vähin kanssa vilkaista tämän yliopistoni tutkimuksen, niin tämä oli juurikin Kaakkois-Suomen alueella tutkittu ja erityisesti niin kuin kuusikoissa oli havaittu, että yhä nuoremmissa on nimenomaan esimerkiksi tämän kuivuuden tai lisääntyvien karnivuorioisten myötä havaittu, että pystyy kuolleisuutta. Niin kyllä nämä on sellaisia niin kuin huolia, mihin me tarvitaan nimenomaan niitä toimia ja lisää sitä tutkimusta, ja en lähde luettelemaan hyviä esityksiä, mitä tässä jo edellä tuli, mutta etenkin tämä, että me ei liian niin kuin yksivaltaisesti tiettyä puulajia myöskään niin kasvateta viljellä, vaan sekametsienkin merkitys kyllä nousee arvoon arvaamattomaan tulevaisuudessa. Että tämä on niin kuin kokonainen munakori, että me tarvitaan kaikki keinot käyttöön tähänkin haasteeseen vastaamiseksi. Juuri näin, ja metsä on aina monimuotoinen, monimutkainen ekosysteemi, jota on joskus hieman vaikea laittaa raameihin. Mun mielestä sitä ei pitäisikään laittaa koskaan raameihin. Mutta miten teidän kollegat, te jotka olette olleet jo parlamentissa, niin miten he ymmärtävät metsäkäsitteen? Koska mä väitän, että esimerkiksi Tanskassa, kun on 3 puuta ryhmässä, niin sillä on jo nimi sillä metsällä. Et miten helppo on saada yhteinen ymmärrys siitä, että mitä se metsä tarkoittaa, mitä metsänhoito on. Tässä vaikka ensin siitä, kun sinulla oli äsken puheenvuoro tulossa. Niin, ja taisin tähän jo kommentoidakin, että näitä asioita kyllä täytyy selittää niille kollegoille. Heille totta kai on hyvin outoa tämä suomalainen metsän elämä. Ja tämä vanha tarina siitä, että portugalilainen sanoo, että kyllä heilläkin on metsää, että heillä on 8 metsää. Ja meillä on vain yksi kokonainen metsä. Ja kyllä me joudutaan niin kuin hankauksiin sen takia. Me joudutaan avaamaan todella paljon sitä asiaa. Mutta mä väitän myös, että kyllä meitä ja myös ruotsalaiset on meidän parhaita metsäkavereita luonnollisesti, niin myöskin niin kuin arvostetaan ja luotetaan siihen, että kyllä meidän niin kuin poliittiset päämäärät ovat hyvin biologisesti myöskin kestävällä pohjalla, niin kuin onkin. Että kyllähän jo yksin se, että meillä on vielä niin paljon metsää osoittaa sen. Ja mä olen todella iloinen siitäkin, että
kaikki nämä monet esimerkiksi monipuustolajisuus ja ojitusten vähentäminen ja tämmöiset työmenetelmät, jotka aiemmin on olleet aika rajuja, niin niistä ollaan pois oppimassa. Tulee koko ajan uutta tutkimustietoa lisää ja ilman muuta metsänomistajat oppii ja tutkimus tuo tietoa ja tulee uudenlaisia uhkia, kuten esimerkiksi myrskyt ja ilmastonmuutokset mukanaan tuomat uudet tuholaiset ja muut. Eli nämä vähän syyttelevän oloiset puheenvuorot, niin mä pidän niitä vähän kuin vanhankantaisina. Ne oli ehkä ajankohtaisia 10 vuotta sitten, mutta kyllä suomalaiset metsänomistajat on niin kuin tietoisia näistä haasteista ja meillä on aivan valtavan hyvä myöskin verkosto metsäneuvontaa ja erittäin vastuullista ja edelläkävijyys on hyvä. Ja mä tiedän, että myöskin kaupunkilaiset metsänomistajat ja etämetsänomistajat saavat paljon tukea ja joutuvatkin tietysti tukeutumaan niihin neuvojiin ja myöskin tekijöihin. Villellä oli siellä käsi ensin vissiin pystyssä. Niin... Joo, vaikka ei ollutkaan. No ihan sama. Mutta se, niin osaltaan yhdyn siihen ja sanon, että me varmaan kaikki tehdään omissa ryhmissä Euroopan parlamentissa töitä sen eteen, että suomalainen metsien käyttö ja ylipäätään biotalouden ymmärrys ymmärretään, että niin kuin onhan se näin, että hollantilaiset kollegat ei ihan hahmota sitä, että kuinka iso rooli metsätaloudella on meidän kansantaloudelle ja kuinka myös sitten puu voi korvata fossiilisia polttoaineita ja jos metsää hoidetaan kestävästi ja pidetään huolta luontoarvoista, niin se on osa ilmastoratkaisua. Mutta nämä reunaehdot pitää ottaa kuitenkin vakavasti ja mä niin kuin varoittaisin väheksymästä, että meillä on vähän sellaista kulttuuria Suomessa tässä metsäkeskustelussa, että Keski-Euroopassa kaikki on tyhmiä eikä ymmärrä mitään metsästä ja kävelee vaan puistoissa. Sloveniassa, Itävallassa on isot metsätaloustoimijat ja sitten jos katsotaan vaikka hiilinielutavoitteita, niin nyt kun määriteltiin uudet 2030 hiilinielutavoitteet, niin se on ollut vasta Euroopan 8. isoin hiilinielutavoite. Ja meidän hiilinieluthan on laskenut niin, että meidän metsät on hädintuskin pieni hiilinielu. Että isommat hiilinielut tavoitteet yli kaksinkertaisesti verrattuna Suomeen on Ruotsilla, Saksalla, Ranskalla, sitten siellä on Romania, Espanja, Italia, Puola. Kaikilla on isommat tavoitteet kuin meillä. Heidänkin pitää huolta, että heidän metsä kasvaa. Ja sitten semmoinen huoli, kun Suomessa puhutaan paljon siitä, että meillä on puuta enemmän kuin pitkään aikaa ja paljon puuta metsässä, niin itse asiassa tilavuudeltaan semmoista nyrkin kokoista puuta on iso osa siitä. Eli tukkipuuta, siis isoa vanhaa puuta meillä on vähemmän. Ja mä oon aika ihmeissäni tästä keskustelusta ja mä tiedän, että moni alan tutkija on mun kanssa samaa mieltä, että niin kuin samaan aikaan Suomessa niin kuin jotkut metsäalan toimijat vastustaa sitä, että nyt ei saa suojella vanhoja metsiä ja jos vanhoille metsille tulee sellainen määritelmä, että oikeasti pitäisi jotain suojella, niin se on kauhean uhkaavaa, kun ei sit riitä puuta. Ja sitten samaan aikaan väitetään, että meillä on puuta enemmän kuin koskaan. Että kumpi näistä oli totta? Mutta minusta meidän olisi tärkeää suojella ne vanhat metsät oikeasti sen takia, että meillä on ihan pienet rippeet arvokasta yli 100-vuotiaasta, sanotaan yli 120-vuotiaasta metsää Etelä-Suomessa järvellä, jos on paljon lahopuuta ja kuollutta puuta. Ja meillä on niin kuin helmipöllöstä alkaen, hömötiäisestä alkaen yleiset vanhojen metsien lajit häviämässä. Ja mä tiedän, että metsänomistajatkin haluaa nähdä niitä lintuja siellä metsissä. Niin suojellaan ne vanhat metsät ja sitten hoidetaan näitä nuorempia metsiä sitten monisukupolvisesti ja monilajisesti niin, että ne on resilientimpiä ja sielläkin on monimuotoisempi luonto, niin kyllä me pärjätään. Sloveniassa esimerkiksi avohakkuita ei käytännössä tehdä ollenkaan, vaikka se on iso metsätalousmaa, ja he ihmettelee, että miksi meillä pitää kaikki vetää matalassa, kun meillä hakataan puita, että he on sitä mieltä, että me ei ymmärretä. Niin kuin, kyllä ne muutkin jotain osaa on kuitenkin semmoinen hyvä lähtökohta. Joo, ja oikein hyvä pointti ottaa esiin tässä, että tosiaan Itävalta ja nämä tämmöiset maat, ne on isoja metsätalousmaita. Siellä on puun hintakin on erilaisella tasolla. Siellä on paljon laatupuuta. Kyllä. Ja Sirpa, ole hyvä. Ja Saksa painii esimerkiksi monien metsäkatokysymysten ja metsäsairauksien kanssa. Meidän eurooppalaisen metsäinstituutin johtaja on itse asiassa espanjalainen. Ja mä en tykkää siitä asenteesta, että muut on tyhmiä ja minä olen vaan fiksu. Ja tämä Pekka ja Susi metsäkeskustelu on kyllä johtanut siihen, että muut eivät ymmärrä metsistä. Ja metsistä ajatellaan, että kun on 2 puuta Luxemburgin puistossa, niin sitten mennään halaa ja suojele. Ei se niin ole. Siellä on paljon kovaa erilaista metsäosaamista. Ja myös sellaisia luonnonmetsiä. Meillähän on yksi laji metsiä, istutusmetsiä. Hyvin paljon Suomessa, aika vähän luonnonmetsiä.
Ja joissakin maissa on huomattavasti enemmän luonnonmetsiä, joista me on tietysti minäkin pikkutyttönä vanhempien kanssa autoilussa kauhisteltu kauheita, kun on hoitamatonta mettää, ettei ne osaa tällä mettääkään hoitaa. Ja nyt sitten niin meillä se pointti on, että ehkä sitäkin pitäisi siellä joukossa olla monimuotoisuuden takia. Me kaikki me päättäjät kerrotaan metsätaloudesta ja Suomen metsien hyvästä hoidosta. Ja hollantilaiset kertoi esimerkiksi, minä tiedän alkulähtöisesti aika vähin monikerroskasvihuoneviljelystä, joka perustuu höyryyn ja mullattomaan kasvatukseen. Ja kyllä se on ihan ollut oppitaivalta esimerkiksi, miten Copernicus satelliitti ja hiilivarastojen arviointi sitä kautta ja kvanttitietokoneella toimii. Ja kyllä nuo italialaiset on sitä mieltä, ettei ne tonnikalat mitään mulle kuulu, mutta jos se luonnon monimuotoisuus kuuluu, niin kyllä ne on osa sitä ja pitää opetella sekin asia. Tai Tonavan ja Reinin laivaliikenteen vaikutukset ympäristöön. Niin kyllä meidän kannattaa niin kuin silleen suhtautua nöyrästi siihen omaan osaamiseen ja sitten enemmän siihen yhteistyöhön ja siihen tiedon jakamiseen ja itse aktiivisesti sen hankkimiseen. Mutta myös se, että kyllä siellä kuulkaa PV-listi metsistä osataan tutkimuslaitoksissa, yliopistoissa, metsähoitajissa, komissiossa ja muuallakin. Ja se on äärimmäisen loukkaavaa, että me suhtaudutaan niihin aivan niin kuin ne olisi jotain tämmöisiä luolasta juuri laattukuopasta ylös tulleita, jotka ei ymmärrä yhtään mitään meidän hienosta metsähoidosta. Ollaan nyt siellä lanttukuopassa vielä hetken aikaa, ennen kuin annan Eerikalle lyhyt Piritalle sieltä välistä. Joo, ehkä se on niin, että ainahan me sanotaan, että se toisen työ on helpompaa, niin tässä on vähän se sama asia, että varmasti on osaamista niin kuin, monessa, mutta tämähän on globaali asia. Me oltiin esimerkiksi maa- ja metsätalousvaliokunnan kanssa vastikään Brasiliassa valiokuntamatkalla ja sitä aiemmin Kanadassa ja esimerkiksi puurakentamisessahan, vaikka Kanada on niin kuin meitä siis ihan merkittävästi edellä, että me käytiin siellä vierailemassa 16-kerroksisessa opiskelijakerrostalossa, joka oli nimenomaan puusta rakennettu, että kyllähän meidän pitää osata ottaa mallia niin kuin monesta muusta, mutta tähän vanhojen metsien suojeluun on kyllä pakko tarttua, mitä Ville sanoi tästä, että osa toimijoista vastustaa, niin mitkä on ne toimijat, jotka vastustaa? Mä en ole ainakaan kohdannut mitään. Koska esimerkiksi nyt kun tapasin tänään vaikka vielä Metsäkopinkin, niin siellähän nimenomaan, että kyllä kaikki ne toimijat, joita minä olen tavannut, niin nimenomaan puolustelee ja haluaa myös toimia niiden vanhojen metsien suojelun. Niin tämä oli tähän määrittelyyn. Joo, juuri näin. Kyllä, just näin. Nyt ei tälle ole hyvä. Niin, mä ajattelin, että mäkin voin vähän muistella, kun mä oon ollut 3 kautta meppi, niin sitä mitä metsistä tiedetään. Ja mähän on uudelleen meppi kesäkuun alusta 1,5 kuukautta, että mä pääsen Petri Sarvamaan varapaikalle. Niin sellaista ei yleensä tiedetä, että Suomi on kemikaalien suurvalta juuri metsiensä ansiosta. Emmekä me oikeastaan itsekään sitä tiedä, mutta että meillä on valtava mahdollisuus kehittää oikeastaan lähes kaikille kriittisille raaka-aineille niin biopohjaiset vaihtoehdot ja sen takia minusta biotalouden kehittäminen on aivan valtavan arvokasta ja näkisin, että se pitäisi olla keskeinen osa Green Dealia. Ja sitten mä sanoisin tähän metsien kasvuun vaan sellaisen asian, että kyllähän meillä on tiettyjen puiden niin kuin järeytyminen lisääntynyt 2- tai moninkertaistunutkin puulajista riippuen viime vuosikymmeninä, niin tässä, eli järeät puut meillä on paljon enemmän, että se on lisääntynyt hyvän metsänhoidon ansiosta. Nyt kun sulla on mikki kourassa, niin määrittelepä meille kaikille, että mitä se Green Deal oikeasti on. No se on ollut tämä vihreän siirtymän ohjelma, jonka komissio mikä sen ydin on oikeastaan? Yhdellä lauseella. En mä osaa varmaan yhdellä lauseella. Se on mahdoton ajatus, kun siihen on tuhlattu niin paljon paperia ja sivuja ja yksinomaan joku puutarhapensaan leikkauksessa voi olla 14 ohjetta, että miten se tehdään. Mä toivon, että joku tiivistää paremmin, mutta sehän on ihan kokonaisvaltainen niin kuin tällainen vihreän talouden siirtymä ja mun mielestä siinä on tietynlaisia ongelmia ja epärealistisuutta ja sitten tietysti byrokratiaa, että se on juuri esimerkki sellaisesta ylireguloinnista, joka ehkä sitten tukahtuu
siihen itsensä. Tuo oli oivallinen liidi tavallaan siihen, että onko meidän metsien jalostusarvo, koko kansantalouden jalostusarvo riittävällä tasolla. Mitä mieltä te olette siitä? Tuossa oli käsi pystyssä vissiin, kyllä tässä nyt oli. Otetaan Pirita ensin, sulla oli se. No ei missään tapauksessa ole, että eihän me niin kuin Suomena pärjätä missään tapauksessa pelkällä sellun tuottamisella, että on niin kuin monia maita, jotka pystyy tuottamaan sellua niin kuin paljon edullisemmin ja tehokkaammin, mutta kyllähän se meidän niin kuin nimenomaan liittyy siihen korkeaan jalostusarvoon ja meillä on niin kuin tässä jo Sirpakin luetteli niin kuin sitä, mitä kaikkea meillä on mahdollisuuksia ja se liittyy näihin tekstiileihin, lääkkeisiin ja moniin muihin niin kuin innovaatioihin. Ja meidän pitää pystyä ne paremmin jalostamaan ja saamaan niille niin kuin se parempi, että juuri niin, että me siitä sellusta jalostamme korkeamman arvon tuotteita, niin se on sen koko niin kuin meidän pärjäämisen kannalta aivan oleellista, että bulkilla emme tule pärjäämään kovinkaan pitkälle. Ja vielä tähän vihreään siirtymään Green Dealiin, mistä tässä oli puhe, niin sehän on niin kuin koko Euroopalle mitä niin kuin merkittävin mahdollisuus nimenomaan tämän korkean jalostusarvon tuotteiden kehittämiseen ja niiden niin kuin markkinoille saattamiseen. Ja se on työllisyyspolitiikkaa, se on teollisuuspolitiikkaa, se on talous- ja terveyspolitiikkaa ja liittyy niin kuin todella moneen asiaan. Ja en pitäisi sitä niin kuin suurena paperinippuna, vaan erittäin tärkeänä asiana koko EU niin kuin, ja Suomen teollisuuden ja hyvinvoinnin kannalta. Ja nyt Maijalla. Joo, jos voin lyhyesti jatkaa tästä Piritan hyvästä puheenvuorosta. Ja tästähän nimenomaan hyötyy metsäomistaja. Eli kun me saadaan sitä niin kuin paksumpaa, järeämpää puuta tuotettua, parempaa tuottoa siitä myöskin metsäomistajille, sitä hintaa nostettua ja parannettua, niin se myöskin tukisi siihen, että me pikkusen pidempään pidettäisiin niitä yksityismetsiä myöskin hiilinieluina ja varastoina ja myöskin saataisiin se parempi tuotto ja talousnäkökulma myöskin metsäomistajalle siitä, että ehdottomasti hallitustasolla, EU-tasolla, niin kuin mitä on näitä toimenpiteitä käytössä, niin tulisi tukea siihen korkeamman jalostusasteen käyttöön, ettei pelkkää sellua. Ja niin kuin Piritta äsken aiemmassa puheenvuorossaan nostetaan niin kuin puurakentamisen, niin tähän kommenttina, että tervetuloa ihan vaan meille Joensuuhun asti, että meiltä löytyy 14-kerroksinen puukerrostalo Suomen korkein, niin löytyy myöskin sitä osaamista jo täältä Suomesta ja Itä-Suomesta. Ja jotenkin tämä biokemia, minkä ehkä Eija-Riita taisikin mainita tuossa aiemmin, niin tämä on yhä tärkeämpi. Aalto-yliopistolla esimerkiksi tehdään tosi tärkeää tutkimusta, miten vaikka aurinkopaneelien näistä niin kuin kennoista voitaisiin tuottaa vielä kestävämpiä hyödyntämällä tällaisia niin kuin luonnon materiaaleja, vaikka purjon tai selluloosan niin kuin erilaisia ominaisuuksia, niin lisää tämän tyyppistä, että me voidaan sitten myöskin tehdä tätä meidän kestävämpää energiatuotantoa myöskin meidän metsiin pohjautuen. Sitten Sirpa, Eija-Riitta, Ville. Jalostusarvo on pakkokin nostaa. Ja siellä tietysti kestävä rakentaminen on yksi keskeinen osa. Sitten on tekstiilit ja sitten sellun osalta se nimenomaan tekstiiliä ja sitä sellun käyttöastetta, sen pitkäkäyttöisyyttä lisätään. Siellä on biokemiaa paljon, mutta siellä on näitä mielenkiintoisia, mistä mainitsit, että ligniinistä, joka nyt menee pääosiltaan energiakäyttöön polttoon, niin siitä voidaan tehdä niitä akkuja. Ja sen sijaan, että me täpistään niin kauheasti niiden litiumkaivosten kanssa, niin meidän kannattaisi pistää tänne tosi isot paukut. Ja taas metsäteollisuuden kannalta tämä juttu on niin, että ei se temppu käy niin kuin sormia napsauttamalla nykyistä infrasta siirtyminen siihen uuteen. Ja tässä meidän isoin ongelma ehkä on se, että me ollaan aika pääomaköyhiä. Se on valtavia investointeja, mitä tarvitaan, ja myös sijoituspääoma. Jos me ajatellaan nyt vaikka sitten niitä ligniiniakkuja tai massiivista Euroopan mittakaavalle tekstiilit, oli suustaminen, sanomalehti, paperi. Ja tässä tullaan sitten toiseen asiaan, mutta en puhu siitä nyt enempää. Se on ne valtiontukisäännöt. Se on se, että käytetäänkö me ne rahat, sekä EU-budjettirahat ja meidän rahat, vihreän siirtyvän, eli se, että talous on ekologisesti kestävää, kilpailukykyistä ja innovatiivista. Käytetäänkö me se sen tukemiseen vai käytetäänkö me se sen jarruttamiseen? Esimerkiksi fossiilisten tuet on tästä se pahin esimerkki. Tähän väliin Eija-Riitta ja sitten Ville. Joo, jalostusarvon kasvattaminen on välttämätöntä ja on tärkeää huomata, että sitä on välillä ihan lainsäädännön merkeissä estetty ja haitattu. Että muistan kyllä ne ajat, jolloin esimerkiksi politiikassa oli sellainen ajatus, että me mennään näihin ilmastotavoitteisiin puuta polttamalla. Ja kun asetettiin aikoinaan 2007 nämä
ECAT 2020 tavoitteet. Niin. Ja sitten niihin lähdettiin niin kuin syöttötariffeilla, niin olin hallitusneuvottelija silloin ja vastustin syöttötariffeja juuri siitä syystä, että se uhkasi liian paljon ohjata puuta suoraan polttoon. Tästä on onneksi paljon ajattelu muuttunut, mutta on valtavan tärkeää ymmärtää, että menneisyydessä on paljon sellaisia heilahteluja laidasta toiseen, joka on myös heikentänyt Eurooppaa investointiympäristönä, että ympäristöjärjestöt muun muassa on muuttanut kantaansa ihan 180 astetta joissakin tällaisissa asioissa ja luoneet vaikean investointiympäristön. Ville. Tästä mä olen Riitan kanssa samaa mieltä ja ehkä pitäisi sanoa, kun aina välillä sanotaan, että EU:sta tulee lainsäädäntötsunami, niin itse asiassa oikeastaan ainoa asia, jossa on ollut vähän sitovaa yritystä säätää EU-lainsäädäntöä, joka rajoittaisi metsien käyttöä jotenkin suoraan, on ollut energiapuun käytön rajoittaminen ja siihenkin on tullut hirveän vastustus Suomesta. Että välillä tuntuu siltä, että ymmärretään myös tarkoituksella väärin sitä EU-lainsäädäntöä. Esimerkiksi taksonomiahan ei ollut velvoittavaa, vaan siinä yritettiin kestävää rahoitusta ohjata sellaisille tuotantotavoille, jotka just nostaisi jalostusarvoa, että saataisiin ilmastohyötyä, että ne parhaat käytännöt saisi rahaa vähän halvemmalla, kun ne olisi erityisen vihreitä, ja silloin kannattaisi jalostusarvoa nostaa ja tuottaa sellaista puuta, josta tehdään enemmän laatutuotteita. Siitäkin tuli hirveä huuto Suomessa, että nyt tämmöinen suuri salaliitto Suomen metsien käyttöä vastaan on tämmöinen taksonomia, että tavallinen puukäyttö ei enää kelpaa. Se oli musta väärinymmärrys, koska jos tavallaan madalletaan taksonomian kriteereitä, niin sitten sanotaan, että ei metsistä ole parempaa, että ei me voida nostaa jalostusarvoa ja me ei voida kehittää parempia. Ja toisaalta nämä kansainväliset sijoittajat näkee sen läpi ja sitten ne on silleen, että no okei, että jos tuosta ei saada tuon kestävämpää, niin emme sitten rahoiteta sitä toimintaa. Että se oli virhelaskenta MTK:lta, että ne jotenkin kävi tätä vastaan. Mä näen, että taksonomia on metsäomistajan ja metsätalouden jalostusarvon nostamisen etu. Ja ylipäätään pitäisi niin kaskaadiperiaatetta käyttää, että puuta jalostusarvon mukaan käytetään siihen parhaaseen mahdolliseen tarkoitukseen, niin silloin me saadaan metsistä maksimaalinen taloushyöty. Ja kyllä metsätalouden pitää investoida TKI-toimintaa enempää, että sellu ei riitä kunnianhimon tasona. Itse olen tehnyt tässä töitä metsätalouden hyväksi, eli Horisontti Eurooppa-tutkimusrahoitusta on neuvotellut biotalouden erilaisia kehitystoimintaan ja on paljon suomalaisten tutkijoiden kanssa, Luken tutkijoiden kanssa tässä tehnyt myös yhteistyötä, että tässä löytyy sellainen puoluerajat ylittävä teema, että kun sitä jalostusarvoa oikeasti saadaan nostettua, niin me saadaan nämä ristiriitaiset paineet ympäristön ja talouden välillä ratkaistua myös, koska pienemmästä määrästä kulutusta voidaan tehdä enemmän tuloa ja jalostusarvoa. Onko Elsi näin? En mä nyt siihen kommentoi suoraan, mutta sanotaan vaan, että mehän ollaan yhtä mieltä yhdestä asiasta, eli siitä, että jalostusarvoa kyllä on vara nostaa kerta kaikkiaan. Että tässä on tullut paljon hyviä esimerkkejä. Minusta on hauskaa tuo, että kun me ollaan huolissaan ihan oikeasti siinä mielessä henkilöauton sähköistämisestä, että riittääkö niitä kaivannaisia, kun ne eivät todellakaan ole sitten niin kuin uusiutuvaa luonnonvaraa, niin puusta saa sitä ligniiniä ja kehitys kehittyy ja tutkimusta tarvitaan kaikkeen tällaista. Nämä ovat aivan todella hienoja uutisia, mutta kyllä täytyy sanoa, että on tuolla unionissakin tämänkin 5-vuotiskauden aikana opittu. Nimittäin komissiohan ei ensin niin puurakentamista noteerannut juuri millään tavalla. Ja siitä kirjallistakin kysymystä vasattiin ja ihmeteltiin, että miksi ei, että siinähän se hiili kuitenkin sitoutuu pitkäaikaisesti. Niin nyt tuli sitten myöhemmin tämä Bauhaus-esitys niin kuin isonakin esityksenä, että kyllä on muuttunut suunta niin kuin tämänkin 5-vuotiskauden aikana. Ja sen voi nähdä myöskin tässä ilmastotiedonannossa, joka annettiin pari kuukautta sitten, joka ulottuu niin kuin vuoteen 2040. Niin siinähän taas niin kuin biotaloudelle, joka ollaan jollakin tavalla niin kuin ohitettu kokonaan, koska pelätään metsäkatoa niin paljon, niin biotaloudelle on annettu taas lisää arvostusta ja tilaa ihan selkeästi niin kuin tulevaisuuteen katsottuna, mikä on minusta niin kerta kaikkiaan hieno asia. Ja taas kun ollaan niin erilaisia jäsenmaita, niin tähän on nimenomaan meille luontainen raaka-aineen ja osaamisen äärellä, kun me täällä ollaan. Ja sitten vielä, kun etsitään jotakin myönteistäkin näkymään, niin mä toivon todella, että nämä hiilimarkkinat, niissä rakennettaisiin oikeasti
sellaiset kestävät, luotettavat hiilimarkkinat, että kun tiedetään, että on tasan 2 alaa, jotka voivat sitä hiiltä sitoa, maa- ja metsätalous, niin siitä myöskin palkittaisiin. Ja että pohjalla olisi sellaista tutkimustietoa, joka aika pitävästi kertoisi sen, että kuinka paljon esimerkiksi tietyt kasvilajit tai puut niin varastoivat ja pystyvät sitä hiiltä sitomaan. Niin tämä on niin sellaisia tulevaisuuden positiivisia asioita, joissa niin varmasti innostaa myöskin metsänomistajia pitämään entistä parempaa huolta metsistä. Niin metsän hiilestähän on suurin osa siellä maapohjassa. Villeltä nopea, sitten ei riitä. Mä olin itse neuvottelemassa tästä asiasta. Juuri hiilenpoistosertifiointiasetus hyväksyttiin ihan loppumetreillä tässä parlamentissa. Ja se on siis EU-sääntely sille, että luodaan sertifikaatti, että mitkä yksityisen sektorin tämmöiset hiilen sidonnan keinot on niin kuin aidosti lisäisiä ilmastolle. Ja kun nämä yksityiset yritykset ostaa kompensaatiomielessä omia päästöjä osoittaakseen, että he ovat hiilineutraaleja, että jossain muualla tekee hyvää, jos heillä on vielä päästöjä jäljellä, niin he voi sitten näitä maatalouden ja metsätalouden hiiliviljelyhankkeita rahoittaa. Ja siihen saatiin erikseen metsätalouden erilaisia niin kuin hiilenjalua lisätietoja käytäntöjä ja myös puutuotteet, että jos on yli 35-vuotinen puutuote, eli käytännössä puurakentaminen, pitkäkestoiset huonekalut, niin se saa tämmöisen sertifikaatin, että se on myös sitten niin kuin hiilen sidontaa, jolloin idea on se, että näitä voi sitten rahoittaa. Että me voitaisiin saada yksityistä rahaa myös puurakentamisen vauhdittamiseen siitä, koska se on ilmastoteko. Ja Suomen on tulossa, itse asiassa Pohjoismaihin on tulossa kokonaan uusi sertifikaatti, kun valitaan, mutta ei erittäin hyvä. Joo, mun ajatus tuli mieleen tästä puurakentamisen edistämisestä. Mä olen valittanut, ja varmaan moni muukin on valittanut todella, että metsiin kohdistuu ihan liikaa regulaatiota, mutta sitten täytyy kyllä sanoa, että toisaalta tarpeellista säätelyä ei näy eikä kuulu. Esimerkiksi just kaupan olevan sahatavaran standardit vaihtelee edelleen jäsenmaiden ja jopa jäsenmaiden osavaltioiden välillä, Saksa esimerkkinä, ja ne on selvästi kaupan este. Ja jopa ehkä tehty sellaiseksi, että kun sahatavaran ja siitä tehtyjen tuotteiden, kuten rakennuselementtien vienti olisi hyvin mahdollista, toisin kuin vaikkapa betoni, joka on aika painavaa kuljetettavaksi, niin tämä tilanne siis välillisesti suosii betoniteollisuutta. Ja nyt pomppu metsän rooliin koko EUn päästövähennysten kokonaisuudessa. Ja otetaan siitä vaikka sieltä päästä alkuun. Piritta sieltä, ole hyvä. Miten te näette, minkälainen rooli metsällä on tässä kokonaisuudessa? No metsällä on aivan varmasti oma roolinsa, mutta kyllähän se siis, niin kuin, vähän kun tässä jo viitattiin tähän viherpesuun ja tähän kompensaatiomalliin, niin kyllähän se lähtökohta on kuitenkin se, että siitä fossiilisesta polttoaineesta ja fossiilisesta raaka-aineesta täytyy niin kuin päästä eroon. Se on se ihan niin kuin lähtökohta, mutta totta kai metsällä on myös rooli tässä ja toivottavasti se rooli ei niin kuin Suomen kannalta ole sitten sen kaltainen, että me kompensoimme myös muiden niiden EU-maiden, niin kuin, jotka on jo vuosikymmenet ja jopa vuosisadat sitten metsänsä hävittäneet ja hakanneet, että kyllähän se täytyy olla sitten niin kuin, se meidän osa, se Suomen kansallinen osa sitten tätä koko EU-politiikkaa, mutta lähtökohtaisesti niin, että ne toimet täytyy olla aidosti vaikuttavia sieltä fossiilisten raaka-aineiden kautta ja sitten metsät on siinä niin kuin tukemassa tätä asiaa ja vielä niin, että ei voi olla niin, että tämä voi käyttää fossiilisia raaka-aineita ja tällaisella viherpesulla sitten niin kuin, näyttää, että suojelen metsää täällä, niin se ei ole pitkän niin kuin aikavälin tavoitteissa oleva. Kiitos. Sirpalle vaikka saman tien sitten. No onneksi tuo viherpesu väittämä hyväksyttiinkin tässä juuri. Se metsien rooli on iso, mutta se ei ole, metsillä ei voida kompensoida ihan mitä tahansa ja missä tahansa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se, mitä metsät voi sitoa ja muukin kasvillisuus ja maaperä ennen kaikkea hiiltä, pitää olla till, eli se pitää olla se, joka vähentää ilmakehässä nyt olevaa hiiltä. Ja se pitäisi alkaa tapahtua aika pian vuoden 2030 jälkeen, koska nykyisellä politiikalla ja nykyisillä päästöillä, jotka on jo ilmassa, niin Euroopan lämpötila nousee 3 asteella vuoteen 2050 mennessä. Ja silloin se tarkoittaa semmoista lähemmän noin 5 astetta täällä
näillä alueilla. Ja nyt kysymys on vaan, paljonko mennään siitä ylös. Ja jos ei haluta niin korkeita, niin sitten se pitää olla niin kuin tämä lisätekijä. No okei, mitä tämä tarkoittaa nyt sitten käytännössä? Se tarkoittaa lisää pinta-alaa joka paikassa. Se tarkoittaa meillä esimerkiksi, jos muistatte pakettipellot ja tämmöiset, ja se on osa sitä ennallistamista. Me palautetaan tiettyjä alueita metsätuotantoon. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että tosiasiallisesti teidän hakkuumäärät ei voi kasvaa, koska metsä ei riittäisi kaikkeen maailman eikä edes Euroopan tekstiilituotantoon, ei rakentamiseen, ei energiaan, ei pakkaamiseen. Eli me ei voida ajatella, että me korvataan metsillä kaikki, vaan se tulee se käyttörajoite, että sen hiilinielun määrän, se ei voi laskea, se pitää kasvaa. Luonnon monimuotoisuus ei voi heiketä, vaan se pitää vahvistua, kun niillä oli tämä keskinäissidos. Ja myös se metsämoninaiskäyttö pitää säilyä. Eli tässä moottorissa on rajat, kuinka paljon se voi tuottaa. No mitä kautta se voi tuottaa, ja siihen emme yksityiskohtaisesti on kiertotalous. Eli me saadaan 10 kertoimella lisää tehoa. No vessapaperista ei oikein niin kuin saada, vaikka sitäkin suunnitellaan, että miten ne kuudut kiertää. Tekstiilien kuudut voi kiertää, niin kuin meillä kiertää paperikuudut. No rakentaminenhan tästä on esimerkki vanha hirsitalo. Tai tästä on esimerkkiä myös muissa moninaiskäytöissä. Ja tämäkin vaatii sen, että me mietitään, mihin se rajallinen resurssi, mikä meillä on, niin käytetään. Ja tämä on niin kuin tavallaan sellainen ekologinen rajaehto, transitio, mikä pitää tapahtua. Ja sitten kun mä joudun ehkä lähtemään aikaisemmin, mä sanon yhden asian siltä varaa, että sitä ei kysytä. Ja se on se pienikuinen EU-kompetenssikysymys. Ei EUlla ole metsäkompetenssi, eikä sen pidäkään olla. Mutta Herra hyvä Jumala, silloin on ollut iätajat 70-luvulta lähtien luonnonsuojelussa, habitat-direktiivi, lintudirektiivi, rikoslakikin koskee metsiä. Eli siltä osin kun prosessissa oikeutta tai esimerkiksi ympäristörikoslainsäädäntö on säädetty tai minkälaisilla mönkijöillä voi missäkin kulkea tai näin edelleen. Eikä me voida ajatella, että Suomen metsiä mikään lainsäädäntö ja EU-direktiivit ei koskaan koske. Ja tämäkin on nyt vähän tämmöinen Pekka ja Susi-juttu, joka ei todellakaan niin kuin hyödytä meitä. Ja sitten toinen samanlainen on, että kun why me meidän metsät? No siksi, kun meillä on paljon metsiä. Hankala niitä on siellä Luxemburgissa suojella. Sirpa, sä saat puheenvuoron nyt. Joo, mä ajattelin, että mä en ole varma. Ja viimeinen, joka liittyy tähän samaan, on se, ettei me voida Puolan puolesta vähentää kivihiilen käyttöä ja kivihiiliteollisuutta, me tehdään sitä paljon pienemmällä osuudella. Tai se on Saksan päänsärky, miten autoteollisuus tekee transitio. Jokaisella maalla on tässä isossa muutoksessa oma hankala akilleen kantapäänsä. Ja nyt Villen kautta tullaan sitten. Joo, musta sinällään tuohon Sirpan puheenvuoroon voisi lisätä sen, että kun sanotaan, että metsä kuuluu metsänomistajille ja sitä ei saa mitenkään säädellä, niin se on vähän kuin sama kuin sanoisi, että sun kerrostaloasunto on sun tila ja siellä ei päde Suomen lait. Kyllä siellä pätee lait. Jos siellä tapahtuu vaikka jotain väkivaltaa, niin se on rikos, vaikka se on jonkun omistama koti. Niin yhtä lailla metsääkin koskee tietenkin lait ja pelisäännöt. Ja EU-lainsäädännön osalta ne on ennen kaikkea niitä luontoreunaehtoja, ilmastoreunaehtoja. Ja metsä on arvokas elinympäristö, mutta yhtä lailla EU-luontolainsäädäntö koskee soita ja vesistöjä ja kaupunkiympäristöjä ja kaikenlaisia muita luontoympäristöjä. Mä olen erityisen huolissani lintukosteikkoja ja soiden huonosta tilasta. Meillä on 85% lintukosteikoista tuhoutunut Euroopassa. Meidän muuttolinnut kärsii siitä siellä talvehtimisalueilla ja ne kärsii siitä täällä kesäalueilla. Ja yksi isompia metsätalouden ongelmia, mistä ei ole Suomessa viime vuosina kauheasti puhuttu, mutta se on alkanut nyt nousta, on siis se, että metsätalousojitusten vesistöpäästövaikutukset on edelleen itse asiassa aika mittavia. Ja jos nyt lähdetään kunnostusojittaa kaikkiin niitä ojia, mitä meillä on, niin se vesistöpäästövaikutus on aivan karmea. Eli kyllä meidän pitää löytää siihen joku toinen ratkaisu. Mutta sä kysyit siitä EUn koko ilmastopolitiikan osana metsien rooli. Niin mäkin sanoisin näin, että kyllä päästöjen vähentäminen on kaikkein tärkeintä ja mikään vaan ei voi sluipata päästövähennyksistä sillä, että sanotaan, että jonkun toisen metsä jossain hoitaa tämän homman. Näin se ei mene. Eli päästövähennykset pitää saada nopeasti toteutumaan niin, että päästöt on lähes nollissa 2040 mennessä.
Mutta hiilinieluilla on sitten käänteisesti se vaikutus, mistä Sirpa just äsken puhui, että me tarvitaan kuitenkin kestävämpää maankäyttöä ja hiilinieluja niin maanviljelyssä, metsätaloudessa kuin vaikka soiden ennallistamisessa, turvepeltojen ja turvemetsien luonnontilan parantamisessa, jotta me voidaan kääntää tämä, että ilmasto ei vaan loputtomasti lämpene, vaan pikkuhiljaa voidaan saada myös hiilidioksidia pois ilmakehästä ja kääntää tämä suunta, koska tämä ei lopu siihen, että päästöt loppuu. Me ollaan silloin kuitenkin tilanteessa, jossa jäätiköt jatkaa sulamistaan ja ilmaston lämpenemisen negatiiviset vaikutukset pahenee vuosi vuodelta, jollei me päästä negatiivisiin päästöihin. Ja siihen me tarvitaan hiilen sidontaa, mutta tämän takia mä ajan just ratkaisuja, joissa maanviljelijä ja metsäomistaja saisi siitä myös tuloja. Että on myös paljon hyviä ratkaisuja. On varmaan kuitenkin pakko sanoa, että kyllä sitä selvästi jollakin komissiossa Frans Timmermanilla oli vähän sellaista ajattelua, että Keski-Euroopan teollisuus voisi jatkaa omaa tyyliään, joka on tietenkin saastuttavaa ja ylikuluttavaa, niin hyödynnetäänpä nämä pohjoisen hiilinielut, että kyllä siitä ajattelusta oli aineksia olemassa. Mutta sitten mä sanoisin, että Suomen metsien hiilivarasto on noussut 70-luvulta lähes 70%, ja siitä valtaosa johtuu metsänhoidosta. Ja sitä pitää jatkaa, koska samalla me saadaan puuta kestävän talouden käyttöön. Ei se jatkossa niin paljon kasva, mutta se ainakin säilyttää varaston. Ja hakkuita tuskin kukaan onkaan lisäämässä. Ja sitten mä vielä sanoisin tähän taksonomiakeskusteluun sen verran, että kyllä mä luulen, että se oli MTK:lta oikein eikä väärin ymmärrys, koska tällainen taksonomia toimisi, jos metsikköä voisi kasvattaa niin, että siitä tehdään vain yhtä tuotetta. Mutta kyllähän me tiedetään, että eihän se ole se todellisuus, vaan pitää ottaa huomioon se kokonaisuus, se kokonaisuus vasta tekee siitä hakkuusta kannattavaakin, että kun jokaisesta puusta menee raaka-ainetta useisiin erilaisiin tuotteisiin, ja sen varaan niin kuin, koko metsätalouden ketju rakentuu. Materiaalivirrat on moninaisia. Kaskaadikäyttö. Ja maille. Joo, tässä on niin monta kertaa eri toimenpiteet eri järjestyksessä lueteltu, että ehkä mä vaan totean tähän lisäksi, että nimenomaan just tämä metsänomistajien konkreettinen tukeminen niin kuin taloudellisesti, että se on myöskin heille kannattavaa. Että jotkut vaikka pienemmältä paikkakunnalta tulevat metsäomistajat, niin he voivat olla vahvasti sen metsän omaisuuden niin kuin varassakin, jopa on hyvin pienituloisiakin metsäomistajia. Että tämä on myöskin tärkeä muistaa. Ja meillä esimerkiksi Itä-Suomessa ja Pohjois-Karjalassa tämä metsäohjelma, mikä on mainittu yksi tukimuoto, niin siinä haluttaisiin tarjota enemmän metsiä kuin mitä ne pystyy edes tällä hetkellä vastaan ottamaan. Että meillä on tämmöisiä niin kuin ihan jo Suomen kansallisia ja alueellisia ja maakunnallisia ongelmia tässä metsäomistajien tukemisessa siihen suojeluun satsaamiseksi, niin kyllä niin kuin näistä jo lähdetään liikkeelle, niin paljon saadaan kyllä aikaa ihan täällä Suomessakin. Elsi. Niin kyllähän valtaosa Euroopassa suojelusta metsistä on Suomesta. Sekin on hyvä muistaa, että kyllä suomalaiset metsäomistajat ovat vapaaehtoisesti halunneet tätä tehdä. Metsien rooli eurooppalaisella tasolla, mikä oli se alkuperäinen kysymys, niin on tietysti iso. Riippuu vähän maista. Ja tässä onkin tullut esille, että nämä painotukset eri maissa tietysti vaihtelee hyvin, hyvin paljon. Mutta kyllä metsien kiinnostus myöskin EU-lainsäädännössä on sillä tavalla kasvanut kovasti. Nythän esimerkiksi on tämä metsien monitorointihanke meneillään, joka oli aluillaan, mutta se on niin vaikea, että se siirtyi kuitenkin sitten ensi kaudella. Tarkoittaa sitä, että halutaan kerätä semmoista yhtenäistä tietoa eurooppalaisista metsistä, jotta voitaisiin tehdä niin kuin parempaa yhtenäistä lainsäädäntöä, että se ei olisi niin jäsenmaakohtaista. Ja minusta se on ihan hirvittävän hyvä, lähtökohtaisesti hyvä hanke, että saadaan todellista dataa ja tietoa siitä, että mistä tilassa eurooppalaiset metsät on. Mutta tässä on yksi erittäin vaikea kohta, ja se on se, että kuka sen datan omistaa, mihin sitä saa käyttää, onko se täysin vapaasti esimerkiksi edelleenkin sen yksityisen maan ja metsänomistajan tiedot, niin kuin komissio on jotenkin vapaassa käytössä, se koetaan isoksi uhkaksi, ja
kun sitten erilaisia toimenpiteitä tehdään näiden monitorointien ja datan perusteella, niin onko se sitten miten rajoittavaa ja millä tavalla se kohtelee erilaisia maita. Että kyllä tässä mennään hurjasti niin kuin eteenpäin. Ja mun mielestä tästä kaikista voi olla ihan hyvillään, mutta sitten mä en oikein pidä siitä, että tämä, kuuluuko se metsäpolitiikka, metsänhoitopolitiikka eurooppalaiseen tai sitten jäsenmaiden säätelyyn, niin tämä on kyllä niin hataraa keskustelua kuin ollaan voi. Ja pikkusen on meininki semmoista, että keisarin uudet vaatteet. Kyllähän se ihan rehellisesti sanottuna on niin, että ympäristö-, ilmasto- ja energiapolitiikalla puututaan myöskin aika suoraankin metsänhoidon kysymyksiin. Ja eikä siinä kohtaa voi sitten sanoa, että Euroopalle ja EUlle ei kuulu metsänhoidolliset politikoinnit, kun se ihan oikeasti vaikuttaa. Mun mielestä se voitaisiin niin kuin sanoa suoraan, että sillä on suora yhteys tai ainakin välillinen yhteys ja se väli ei ole pitkä. Niin tämmöinen tarkkarajaisuus, sitä ei voida puhua. Se on todellakin niin kuin keisarilla on uudet vaatteet. Että oli miten oli, niin me voitaisiin puhua asiasta niin kuin suoraan myöskin. Se on aivan selvää, että EU-politiikka hyvin monin eri tavoin puuttuu siihen, miten suomalainen metsänomistaja tekee niitä päätöksiä. Ja se on silloin puuttumista, ihan rehellisesti sanottuna, niin siihen metsänhoitoon. Niin me voitaisiin sanoa se edes ääneen. Nyt ollaan metsänomistajan asian äärellä. Ville, nopea kommentti sitten. Ei sitä saksalaista autoteollisuuttakaan mainita EU:n perussopimuksissa ja siltikin säädellään, että kaikkia autoja pitäisi olla nollapäästöisiä 2035 mennessä. Eli kyllä se ilmastopolitiikka, siihen liittyvä sääntely vaikuttaa eri elinkeinoaloihin ja totta kai se vaikuttaa myös metsäteollisuuteen, mutta ei EU:ssa tulisi eikä pidä säännellä niin kuin puutuotannon käytännön järjestelyjä ja reunaehtoja ympäristön ja ilmaston kannalla niin kuin kaikilla muilla talouden osa-alueilla. EU:ssa säädellään myös lääketieteen vesistöpäästöjä ja sitä, että minkälaiset lääkkeet saa lupia ja kaikenlaista säädellään, vaikka ne ei olisi EU-ensisijaista kompetenssia. Mutta kysymys on niistä, että ne reunaehdot tulee jostain asiasta, missä EUlla on kompetenssi. Sirpalle. Kiitos Elsi, kun otit tämän asian esille, koska minusta tämä on niin tosi tärkeää avoimesti keskustella auki. Mä ainakin sanoin, että ei voi olla niin, että se metsä on alue, missä sitä sääntelyä ei ole. Ja mä tiedän, että sä et sanonut. Ja silloin se on totta, mitä sanot, että koska metsä on niin tärkeä osa ilmastopolitiikkaa ja luonnon monimuotoisuutta, niin näitä koskevat sääntelyt tulee sitten, että tietyissä tapauksissa tulee ihan leimikkokohtaisesti myöskin niin kuin sinne määrittelyihin. Ja samalla tapaa se on niinkin, että ei kaupunki- ja maankäyttö kuulu EU-politiikkaan, mutta kyllä niin kuin rakennusten energiatehokkuus vaikuttaa siihen. Tai vaatimukset esteettömyydestä, että rakennusten pitää olla esteettömiä. Tai tätä voi jatkaa vaikka kuin pitkään, tai ei liikennepolitiikka, että minne rakennetaan teitä tai rautateitä. Mutta esteettömyyslainsäädäntö kyllä koskee sitä, ilmastopolitiikka koskee sitä, päästövähennykset ne koskee kaikkia yhteiskunnan osa-alueita. Eli sikäli Elsi olet ihan oikeassa, minusta on tärkeää sanoa, että se mun periaatteeni juuri on, että se metsä ei voi olla osa-alue, missä tämä sääntely ei toimisi, vaan se toimii ja se näkyy siellä, mutta se ei ole väite, etteikö EUlla olisi toimivaltaa siihen. Sillä on toimivalta siihen, mihin sillä ei ole eikä pidäkään olla toimivaltaa. Ne on, että minkälaista metsäteollisuutta, onko tämä yksityis- vai julkisomistus, tai minkälainen metsäverotus, tai halutaanko me edistää tällaista vai tuollaista teollisuutta. Ja se on sitä itsenäistä metsäpolitiikkaa, joka sitten kuuluu siihen kansalliseen, niin kuin terveyspolitiikassa osa, sosiaalipolitiikassa osa, koulutuksessa. Eli ei tämä metsä ole mitenkään myöskään erityiskysymys siinä, jossa muu lainsäädäntö vaikuttaa sille osa-alueelle, joka on vain jäsenmaan omassa päätösvallassa. Eli metsä ei ole saari, mutta Elsille tähän ilman muuta kommenttivuoro. Niin, kaikki tietää sen, että metsää säädellään joka tapauksessa erittäin rankasti ja siihen monenlaiset säätelyt monilta eri tahoilta niin kuin kohdistuu. Ja sitten tässä uudessa säätelyssä
vihreän siirtymän myötä, niin siksi mä olenkin aina peräänkuuluttanut sitä, että enemmän kuitenkin pitäisi jäsenmailla olla sitten niihin hyvin yhteisesti sovittuihin tavoitteisiin olla ne keinot määritettävissä kuitenkin. Ja sillä tavalla haluaisin, ja näkisin ihan parhaana lopputuloksena sen, että EU ei tule liikaa sormittamaan sitten meidän hyvin erilaisten metsätyyppien asioita. Ja sitten kun on huoli siitä, että kun mekin keksittiin täällä niin paljon erilaisia käyttökohteita ja korkeamman jalostusasteen asioita, mihin metsää voisi käyttää sen pelkän sellun sijaan, niin eikö tämä ole arvostettava asia myöskin niin kuin taksonomian näkökulmasta? Tai ainakin siinä taksonomian alkuvaiheessa niin se oli ihan mustan listalla metsätalous ja metsien. Ei ollut. Ja metsäteollisuus. Mä tiedän sen. Ja metsäteollisuus oli kyllä, ei ollut mitenkään niin kuin vihreiden listalla, niin kuin hyväksyttyjen listalla. Mutta tässähän on myös se asia, että onhan paljon muutakin orgaanista ja kiertotalouden tällaista, esimerkiksi maatalouden sivuvirrat ja myös metsäteollisuuden sivuvirrat, joita voidaan käyttää näihin uusiin innovaatioihin. Mennään vielä, Elsi, saman tien kun sulla on mikki siinä kohdassa, niin voiko hyvin hoidettu, vastuullisesti hoidettu suomalainen metsä olla ansaintamalli päästökaupassa esimerkiksi sille, että täältä tullaan ostamaan päästöoikeuksia? Niin, no tämä on semmoinen asia, joka pitäisi sopia, mutta minun mielestä lähtökohtaisesti ei. Ei sillä tavalla. Siis, tämä on semmoinen asia, joka pitäisi niin kuin sopia, mutta mä kyllä näkisin hyvänä, että ne pysyisivät kansallisessa omistuksessa ilman muuta ja sitten yksittäisen metsänomistajien päätettävissä olevia asioita. Kumpi omistaa hiilioikeudet, metsäomistaja vai valtio? Tällaista kaksoislaskentaa, niin ei kiitos. Että se on kyllä ollut moka, jos tälle tielle ollaan menty. Ilman muuta se on sen yksittäisen metsänomistajan omaisuutta. Hyvä. Mutta siis jäsenmaat laskevat ne omaksi hyödykseen myöskin. Ja niin, osaatko lähdössä? Joo, mä joudun lähtemään seuraavaan paikkaan, anteeksi siitä, niin saanko sanoa kiittää kollegoja ja teitä paneelista ja semmoinen ihan tekninen seikka, voitte tsekata tuolta netistä, niin taksonomia ei määrittele mitään, mihin puuta käytetään, vaan se vaan mittaa sen, ettei metsän pinta-ala ei saa kadota, se hiilinielu ei saa kadota ja se luonnon monimuotoisuus siellä ei saa kadota, niin silloin se lähde, mistä niitä metsätuotteita, mitä tahansa, se on energiaa tai puutaloja tai lääkkeitä, niin voidaan merkitä vihreäksi. Tässä Suomen metsäteollisuus ja metsänhoito on ykköstä, jolloin jos me yrittäisiin tiukkaan taksonomiaa, se hyödyttäisi meidän metsänhoitoa suhteessa vaikkapa keski-eurooppalaiseen, puhumattakaan Kanadasta tai Amazonin alueesta. Tämä oli kyllä aikamoinen väärin ymmärrys ja ken ei usko, niin ei tämä ole mikään uskon asia eikä mielipidekysymys, että suosittelen tutustumista tähän itse tekstiin ja siihen laskentamalliin siellä ja raportointimalliin siellä taustalla. Kaikkea aina voi tietää, en minäkään kaikkea aina tiedä. Annetaan nopeat väliaplodit Sirpa Pietiläiselle. Kiitos tästä keskustelusessista. Ja sitten me jatketaan tästä vielä saman tien eteenpäin, että millä tavoilla suomalainen metsänomistaja voi olla, nopeat kommentit siitä, että mikä on se turva, mistä tulee lisää ansaintaa, mitkä on niitä tärkeitä asioita, joita pystytte edistämään EU:ssa. Haluatko auttaa sitä vai mennäänkö? En heti keksi, täytyy vähän miettiä. Joo. Oliko sulla Ville jotain kommentoitavaa? Onko sä jatkaa kompata? Joo, siis tämä on asia, mitä mä oon yrittänyt eri tavoin edistää ja musta se on niin paljon potentiaalia. Eli me yritetään luoda tätä hiilenpoiston sertifiointia, niin kuin sanoin, sellaiselle, että jos tuottaa järeää puuta, jota käytetään pitkäkestoisissa tuotteissa, puurakentamisessa tai muussa, niin tämä tuotteeseen sidottu hiili, että siitä voitaisiin maksaa ylimääräistä korvausta, jolloin se pitäisi tulla myös sinne niin kuin metsänomistajalle, että laatupuusta maksetaan enemmän kuin nyt. Tulee tämmöinen top-up käytännössä sille, koska sitä voi käyttää sitten hiilen sidontasertifiointiin. Ja sitten sen lisäksi niin ylipäätään se, että nyt haluan korostaa myös tätä ennallistamisasetusta, että jos se tulee hyväksytyksi,
niin siinähän velvoitetaan valtioita tukemaan metsänomistajia luonnon ekologisen tilan vahvistamiseen. Se ei velvoita metsänomistajia, mutta se velvoittaa hallitusta. Ja millä hallitus auttaa metsänomistajia? Rahalla. Eli me yritetään luoda niin kuin luonnon ekosysteemipalveluille rahallista arvoa, hiilinieluille rahallista arvoa, ja mä näen, että se on se ratkaisu, jolla metsänomistaja voi sitten yhdistää sen puunhoidon tai puutuotannon ja sitten tämän luonnonhoidon hyvin. Hyvä, Pirita. Ja nopeat sitten, saadaan vielä yksi. Joo, tätä asiaa, mihin haluaisin kommentoida, mutta mä toivon, että se, millä metsänomistaja saa arvonnousua, niin on ne konkreettiset tuotteet, mitä tulee. Mä toivon, että se on paljon vähemmän himmeleitä kuin aitoja asioita, mutta taksonomiaan on aivan pakko vielä kommentoida, harmi, että Sirpa kerkisi poistumaan, mutta kyllähän se käytäntö on ollut niin, että rahoituslaitokset on ajanut siihen, että käytännön toimiin se olisi vaikuttanut, vaikka se ei välttämättä siellä alkuperäisessä tavoitteessa ole ollut, mutta sitä on hyvin tiukasti haluttu niin kuin eri lainanantajat esimerkiksi tulkita, ja se on ollut se iso ongelma, mikä tässä on ollut. Okei. Sitten onko vielä? Mennään vaan yleisökysymyksiin. On paljon arvokkaampia myös. Siitä sitten ensimmäinen kysymys, että saatko nopeasti ja kiteytetysti, ole hyvä. Minä olisin kysynyt, että oletteko ajatelleet, mitä nuo kaivokset vaikuttavat näihin metsäasioihin? Ne on tällä hetkellä Suomessa sellaisia valtiaita, että metsäomistajat on aikamoisessa kiipelissä, kun Suomesta on valtava osa varattu kaivostutkimukseen. Ja kun kaivos perustetaan, niin siinä menee valtavat alueet metsää ja vesistöjä, monet vesistöt ja kaikenlaista. Esimerkiksi minun lähelläni on juuri maaoikeus tulossa tutkimaan, kun on kokonainen suo pudonnut alas ja laaja alue metsää mennyt. Mennään tähän vastaukseen nopeasti siitä, sitten otan Maija ja Ville. Tähän, niin olen opiskellut nimenomaan kaivospolitiikkaa osana ympäristöpolitiikan opintoja, ja meidän pitäisi ihan kansallisella tasolla vahvistaa meidän Suomen kaivoslainsäädäntöä. Että ihan se sosiaalinen oikeudenmukaisuus, ne naapuruudet, ne maanomistajat, joita koskettaa tämä malminetsintä ja nämä luvat, niin kyllä tämä niin todella eriarvoiseen asemaan asettaa sen niin maanomistajan, samalla myöskin metsäomistajan monesti, kuin nämä vaikka monikansalliset kaivosyhtiöt ja ylipäätään Suomen luonto ja nämä monet näkökulmat, mitä tähän liittyy. Että kyllä niin kuin todella tärkeän näkökulman nostit esiin, ja kun EUlla on nyt tämä mennä kovin syvälle, kun kello käy, meillä on ihan oikeasti niin tavoite, niin ei pidä lisätä myöskään ihan kohtuuttomasti kaivospolitiikkaa ja näitä uusia kaivoksia todella kaavata Suomessa, vaan niin kuin tämä Ligniini mainittiin, niin näitä synteettistä niin kaivostuotantoa myöskin. Ihan nopea, Ville. Joo, meidän pitäisi purkaa valtausperusteinen kaivosjärjestelmä, että jos joku ulkopuolinen voi tulla maanomistajan tahdon vastaisesti vaan valtaamaan kaivoksen. Ja sitten EU-lainsäädännössä on sellainen haaste kansallisesti, että kaivoslainsäädäntöä voidaan paljon tiukentaa, jos saadaan vain poliittinen enemmistö. Sille on ajanut tätä monta kertaa, ei ole aikaisemmin saatu. Terveisiä kokoomukselle ja keskustalle. Mutta EU-lainsäädännössä pitää olla tarkkana, että kriittisten raaka-aineiden asetus, mikä nyt hyväksyttiin joulukuussa, mä äänestin sitä vastaan sen takia, että siellä osa käyttää sitä välineenä kaivoslainsäädännön höllentämiseen myös EU-tasolla. Ja musta se on väärä suunta, että me lähdetään höllentää kaivoslainsäädäntöä entisestään ympäristöhaittojen kustannuksella, kun meillä on näitä vesistöongelmia. Ja nyt erittäin nopeat sitten. Erittäin nopeaa, että kaivoslaki on saatava niin kuin kansallisesti myös EU-tasolla, mutta se huomio on siinä, että jos me emme tee sitä, niin Kiina tekee, ja jotenkin se, että kyllä me täällä pystymme sen kuitenkin hoitamaan paremmin, mutta ehdottomasti vaatii tarkempaa ja parempaa säätelyä. Ja nopeat Elsi ja Eero. Enpä ole eri mieltä, vaikka täällä yritetäänkin kovasti raastaa. Mutta huomaatteko tämän ristiriidan? Henkilöautoilu pitäisi sähköistää ja kaivosasioita ei saisi edistää. Ligniinillä hoidetaan sen. Siis oikeasti tämäkin ristiriita on sellainen, joka pitäisi samalla tavalla nostaa kissapöydälle. Joo, kannan samalla lailla huolta tästä. Meillä on tällä hetkellä päivittämätön kaivospolitiikka. Itse olen siitä kirjoittanut jo vuonna 2012 samat ongelmat edelleen. Mutta siis mä sanon siitä äskeisestä, johon et vielä vastannut ja miettiä, että musta vaikuttaa siltä, että ihan liikaa odotuksia asetetaan metsäpolitiikassa näiden tukirahojen varaan. Ja mä itse toivon enemmän markkinaehtoisia toimia. Teollisuus tuottaa jatkuvasti uusia tuotteita.
ja se on minusta metsänomistajan oikea turva. Niin, ja sitten päätetään iltaa pikkuhiljaa ja lyhyellä kommentilla siihen, mitkä ovat teidän terveiset suomalaiselle metsänomistajalle. Miksi haluatte, että he äänestävät teitä? Ja sieltä Piritta aloittaa. Joo, minun 2 tärkeintä asiaa on ollut nimenomaan metsät ja työelämä ja niin kun, jos skaala on niin suuri ja nämä 2 olen valinnut ja toivon erityisesti, että ne metsäpolitiikan päätökset tehdään meidän kansallisiin erityispiirteisiin sopivaksi. Ja niin kuin sinä alussa jo sanoin, että meidän pitää pystyä yhdistämään niin metsäteollisuus, niin virkistys ja matkailu kuin sitten suojelu ja ilmastotoimet. Ja se palapeli on yhdisteltävissä, jos näin vaan halutaan. Ville. Joo, mä yritän edistää sellaista politiikkaa, jossa talouden ja teollisuuden, turvallisuuden ja geopolitiikan sekä ympäristö- ja luonnonkysymykset pystytään yhdistämään niin, että tämä planeetta säilyy elinkelpoisena ja meidän luonto säilyy hyvässä kunnossa tuleville sukupolville. Mä sanoisin, että se on myös metsänomistajan perimmäinen etu, että tästä pidetään huolta ja tätä vaalitaan. Kiitos, Maija. Joo, ja mä haluan tarjota kanssa nuorta näkökulmaa, erityisesti tulevien nuorten metsäomistajien, joita varmasti tekin tunnette, niin näkökulmaa parlamenttiin, kestävyysosaamista mun ympäristöpolitiikan ja oikeudenopintojen kautta, ja myöskin tätä vahvaa itäsuomalaista asennetta ja Joensuun metsäpääkaupungista kun tuun, niin sitä osaamista haluan tuoda myöskin EUlle ja myöskin metsänomistajien näkökulmaa pitää vahvasti yllä, että ei kun vaan vaaliuurnille kaikille, kyllä varmasti hyviä ehdokkaita löytyy. Kiitos teille. Välillä syntyy vaikutelma, että meidän metsät olisi ongelma ja vaikka mä haluan korostaa sitä, että ne on ratkaisu ja meillä on valtavat mahdollisuudet kehittää biotaloutta kestävällä tavalla ja me ollaan oltu erittäin hyviä metsänhoidossa me suomalaiset. Ja Elsillä vielä. Metsät on ollut minulle keskeinen työn kohde ja sitä tahdon myös jatkaa ja näyttöjäkin vaikuttamisesta on. Mahtavaa, että me pystytään vaikuttamaan ja nimenomaan siihen suuntaan, että metsät nähdään kokonaisuutena ja sillä tavalla, että myös ympäristö-, talous-, sosiaaliset näkökulmat tulee kestävällä tavalla hyvin laajalla otteella otetuksi huomioon. Oikein paljon kiitoksia. Mä uskon, että tässä on sellainen konsensus olemassa, että metsät ovat mahdollisuus ja meidän tulee ottaa siitä koppi ja meillä on hyviä ehdokkaita paljon, joita voidaan äänestää. Ja mä toivon, että kaikki, jotka ajattelevat metsänomistajina tai metsästä muuten nauttivina, hyödyntävinä, miettii sitä asiaa, että me ollaan ylpeitä niistä suomalaisista metsistä ja otetaan siitä kaikki se, mitä sitä voidaan nauttia turvaamalla monimuotoisuus, turvaamalla ne mahdollisuudet, mitä metsänomistajat ansaitsevat niistä. Oikein paljon kiitoksia kaikille ja mitä parhainta menestystä vaalikampanjointiin ja menestystä sinne uurille. Kiitos.